No niin. Tervetuloa minun puolestani meidän Tulevaisuuden Suomi-seminaariin sekä sitten niille, jotka vielä jäävät meidän uusien tilojen tupaantuliaisiin. Mä puhun tuossa näköjään kuuden aikaan suunnilleen vähän enemmän tästä tupaantuliaisohjelmasta ja siihen liittyvästä asiasta ja siitä, että ehkä myöskin tästä meidän yrityksen vaiheesta ja siitä, että kuinka me ollaan nyt taas loikkaamassa uuteen aikaan uusien tilojen myötä ja miltä se tuntuu ja näyttää ja maistuu. Mutta nyt ennen sitä keskitytään tulevaisuuteen. Keskitytään siihen, että minkälaisessa valtavassa muutoksessa me ollaan kansakuntana, yksilöinä, yhtiöinä, ehkä globaalistikin. Ja meillä on kolme oikein, olettaisin näin, erittäin mielenkiintoista ja herättelevää puheenvuoroa. Kolme puheenvuoroa, jotka kaikki on hyvin erilaisista näkökulmista. Ensin meille Henrietta Kekäläinen tulee puhumaan kohtalaisen korkean abstraktiotason asioista, tulevaisuudesta, teknologian tuomista mahdollisuuksista. Tämän jälkeen puhutaan palvelumuotoilusta, finanssiala disruptiosta, ylipäänsä tällaisesta muutoksesta, mitä yksittäinen yhtiö kokee ja kuinka se siihen reagoi. Varmasti hyvin paljon myöskin asiakkaan kohtaamisesta. En minä tiedä. Sen näkee sitten, mitä sieltä tulee. Jussi Juntunen Osuuspankista tulee meidän näitä puhumaan. Tämän jälkeen Patriasta Sari Torkkola kertoo myöskin samaisesta muutoksesta, jatkuvasta muutoksen tarpeesta ja siitä, kuinka tietohallinto tähän muutokseen reagoi, kuinka se pystyy sitä katalysoimaan tai edes pysymään mukana. En tiedä, katsotaan mitä siitä tulee. Odotan erittäin mielenkiinnolla tätäkin esitystä. Minulla ei oikeastaan muuta tässä yhteydessä. Henrietta voi esitellä itsensä. Kiitos. Yes. Kiitos. Kiitos, Timur. Mun pitäisi varmaan alkaa käyttää enemmän hajuvettä, koska nämä ensimmäiset rivit on aina tyhjät, kun mä oon jossain puhumassa, ja kaikki piileskelee siellä viimeisessä rivissä. Ehkä sillä aikaa, kun mun slidei vaihdetaan, niin kaikki vois antaa ylävitosen sille kaverille, joka on siinä oikealla puolella, koska te olette kaikki täällä perjantai-iltana. Vaikka keskustellaankin, mä voisin aloittaa sillä, että mä kerron ihan pikkasen aikaa siitä, kuka mä oon. Mä oon Pia Henrietta Kekäläinen, mä oon kasvanut ja syntynyt Suomessa koulun jälkeen mä halusin Intiaan töihin, koska mun mielestä oli hirveän tylsää, että mä kasvoin sellaisessa angloamerikaanisessa ajatusmaailmassa ja mä ajattelin, että maailmassa on jotain muutakin kuin tällaista Amerikka-Englanti-hömppää ja sitten lähdin Intiaan töihin ja sitten sen jälkeen menin Viiniin opiskelemaan ja mä en puhunut saksaa, mutta sitten mä opettelin saksaa ja sitten menin sinne yliopistoon ja isän mielestä nämä oli molemmat tietysti aivan absurdeja ideoita. Mutta sitten jotenkin monen mutkan kautta mä päädyin tuonne ulkoministeriön harjoitteluun. Ja se olikin sopiva juttu, koska mä aina ajattelin, että mä oon halunnut vaikuttaa maailmaan tosi paljon ja siihen, mitä tapahtuu tulevaisuudessa ja mitä kaikki niitä asioita, mitä me nähdään meidän maailmassa. Ja mä olin hullu hauskassa työssä siellä. Mä olin julkisuusdiplomatian osastolla, missä meillä oli katarilaisia ministereitä ja sitten oli Putini ja kaikki tyyppejä tuli Suomeen ja me vietiin niiden lehdistöedustajia tai niitä ministereitä ympärinsä. Ja sitten jossain vaiheessa kuitenkin se mun pomo sanoi mulle, se oli ihana tosi hyvä esimies ja se sanoi mulle, että Henrietta, että mä tiedän, että sä haluaisit vaikuttaa näihin asioihin tosi nopeasti, että tämä ei taida olla sun paikka. Että täällä on oikeastaan aika pitkä tämä niinku, tällainen kehitys. Että okei, mitä mä teen? Mä olin tehnyt kaikennäköisiä töitä aina. On ollut tosi kova tekemään töitä. Niin sitten mun kaveri oli sellaisessa yrittäjyysyhteisössä, josta te olette ehkä kuullut, ehkä ette, mutta sen nimi oli Aalto ES. Ja se toimi tuolla Otaniemessä Espoossa ja siellä yritettiin rohkaista opiskelijoita niin kuin yrittäjyyttä ja erityisesti teknologiaa kasvuyrittäjyyteen. Ja se oli eka kerta, kun mä kohtasin teknologiaa ja koodia, ja miten sillä voi vaikuttaa maailmaan.
Ja se olikin aika mieletön juttu, kun me tuotiin Stanfordin yksi professori Steve Blank Suomeen, ja sitten se pesi kaikkien ministeriä ja lehdistä ja kaikkien aivot sillä, että kasvuyrittäjyys onkin niinku tosi nopea tapa vaikuttaa ihmisiin, ja niinhän se onkin. Ja mukaan lukien mut sit sai siihen ajatukseen, ja sitten mentiinkin Piilaaksoon, ja tehtiin Viinissä sellainen kuin Pioneers Festival, jossa oli avaruusteknologiaa ja kaiken näköisiä juttuja esillä ennen kuin ne oli siistejä. Ja sitten yhden mun friendin perustaman Lindan ja Karin perustaman Rails Girlsin kanssa me tehtiin tällaisia softakoodauksen ensiaskeleet työpajoja, jonka nimi oli Rails Girls, ja niitä on nyt ollut niin kuin Tokiosta Afganistaniin kaikkialla ympäri maailmaa. Ja siis yhtäkkiä tämä koko teknologiamaailma niin kuin vei mut sen syleilyyn, ja mä rakastuin siihen, kun mä näin niin kuin yrittäjiä, jotka tekee jotain mahtavaa, tai niillä on firmoja, jotka kasvaa vauhdikkaasti ja tekee koko ajan jotain jännempää. Mutta ehkä isoin sellainen juttu, jota mä sivuan tänään, tapahtui, kun mä päädyin sellaiseen paikkaan, nyt tää menee jotenkin fast forward, katsotaas. Mä päädyin sellaiseen paikkaan kuin Singularity University. Ja se on sellainen instituutti tuolla Piilaaksossa NASAn tutkimuskeskuksessa, joka keskittyy siihen, että maailman 12 isointa ongelmaa ratkaistaisiin eksponentiaalisesti kasvavan teknologian avulla. Ja näitä problem framingeihan voi olla niinku YKlla on 21 ja Singularityllä on 12, ja usein tietysti ne liippaa toisiaan, ja voidaan niin kuin jaotella kaiken maailman ongelmia niin kuin älyttömiin, niin kuin loputtomiin segmentteihin, mutta tässä nyt niin kuin esimerkiksi niistä muutama, ja niin kuin te kaikki tiedätte, niin ne on hirveän interlinkattuja, niistä ei mikään ole oikeastaan yksilöllinen, joka ei vaikuttaisi toisiin, ja niissä on kaikissa myös ehkä kolme sellaista leveliä, mitä meille opetettiin, tai miten meille sitä framottiin, oli se, että ensimmäinen on se niin kuin basic needs, että kaikilla olisi vaikka jonkinasteinen koulu, mitä käydä. Ja sitten se seuraava aste on se, että niin kuin meillä Suomessa vaikka, meillä on tosi hyvä systeemi, mitä me voidaan tehdä siitä parempi. Ja sitten se kolmas leveli on se, että minimoidaan riskejä. Että mitä voi tapahtua, että se systeemi järkkyy, tai miten sille voidaan niin kuin, miten siihen voidaan vaikuttaa, että mitään ei kävisi tulevaisuudessakaan. Ja yksi asia niin kuin ehkä, mikä pitää sanoa, että usein kun puhutaan näistä maailman ongelmista, niin tosi monet ajattelee, että okei, että ihan kiva, että meissä tekee sitä sun non-profittia tai jotain muuta vastaavaa, mutta itse asiassa aika monet näistä ongelmista on ihan mielettömiä liiketoimintamahdollisuuksia. Ja jos katsoo mitä tahansa firmaa, joka on ikinä lähtenyt mistään, niin yleensä ne on alkanut jostain ongelmasta. Että jotain ei tehdä tarpeeksi hyvin, jotain osaisi tehdä paremmin, jotain asiaa ei ollut markkinoilla, jotain asiaa, en tiedä, ei ollut tieteellisesti kehitetty tai jotain muuta. Että ne on kaikki oikeastaan lähtenyt siitä, että okei, jossain on joku juttu, mihin tarvitsisi puuttua. Ja sieltä Singularitystä, no siitä paikasta ehkä sen verran, että siellä oli 80 tyyppiä tällaisen superintensiivisen niin kuin, kesän ajan siellä. Superintensiivinen on ehkä silleen vähän alakanttiin sanottu, mutta sieltä ei niinku periaatteessa liikuttu sieltä instituutilta. Ja siellä oli sellaisia tyyppejä niinku 23 ikävuodesta 58 vuoteen, että siellä oli yksi mun luokkakaveri, joka yritti eliminoida massatuhoaseiden käyttöä, sitten toinen mimmi, meksikolainen, niin se oli tutkii Karolinskassa aivojen uusiutumista, ja sitten kolmas jätkä oli perustanut hätäasumus tällaisen yhteisön Un Techo Paremmin Paisiin latinalaiseen Amerikkaan, ja ne eradikoisi lummeja siellä, ja sillä oli 500 000 vapaaehtoista koko ajan töissä. Se on aika monta tyyppiä. Ja sitten kaikki ihan crazy tyyppejä niin kuin joka puolelta ihan erilaisista skenaarioista. Yksi oli myynyt Groupon Latin American ja miettiä, että mitä se tekisi seuraavaksi elämällä. Ja sitten mä olin siellä vähän niin kuin sen ensimmäisen viikon, että okei, nyt on tapahtunut joku aivan järkyttävä erehdys, ja ne on päästänyt mut jostain syystä tänne mukaan. Että toivottavasti kukaan ei huomaa, koska kohta ne niin kuin potkii mun tulos täältä. Mutta sehän ei tietenkään ollut niin, ja suomalaiset aina myöskin niin ajattelee.
Et me ollaan niin totuttu siihen, että me vertaillaan koulussa tai muualla itseämme kaikkiin muihin siinä ympärillä. Mutta itse asiassa se voima niin kuin kaikkiin tiimeihin, mitä Singularitykin toivoi, että me perustetaan projekteja tai firmoja tai jotain muuta, niin se voima tulee siitä, että siellä oli eri alojen eri ikäisiä, erinäköisiä ja eri kokemuksia omaavia tyyppejä. No joo, joka tapauksessa ehkä joku miettii, että miksi toi space on joku niin kuin maailman ongelma. No itse asiassa avaruusteknologioista tulee yllättävän paljon teknologioita myös niin kuin maankamaralle käyttöön. Et NASA open sourcea aika paljon niiden teknologioista ja sitten tuoltakin yksi lähtenyt, tuolta Singularitystä lähti yksi sellainen firma kuin Made in Space. Ja siinä noi, no masentavia ne kundit, kun ne on niin hyviä, mutta tota, ne halusi tulostaa avaruudessa ja niillä ei ollut markkinoita. Niiden piti mennä niin kuin fysiikan lakeja vastaan. Ja tota, ne halusivat tulostaa siis, niin, no anyway, nyt 2015, eli 4 vuoden jälkeen, koska ne piti välivuoden, niin ne oli saanut toimivan 3D-tulostimen kansainväliselle avaruusasemalle, joka kiertää maata tälläkin hetkellä. Ja se printeri myös toimi siellä. Ja tollain tarina on siistiä, koska sitä voidaan, niin kuin, kun nuo teknologiat kehittyy, niin ei pelkästään se, että avaruudessa voidaan mennä pidemmälle ja nopeammin ja turvallisemmin, kun sun ei tarvitse roudaa ihan kaikkea mukana, mitä sä voit ikin keksiä, vaan sä voit käyttää sitä vaikka kriisiapuun tai johonkin muihin tilanteisiin, missä sulle ei pysty olla niin kuin koko ajan niitä kamoja jossain. Tai ruoka, mitä niin kuin, meidän geneettiset uudet mahdollisuudet tuo, tai ympäristö ja energia, miten niin kuin softasysteemeillä pystytään niihin vaikuttaa. No mutta anyway, aika paljon näistä ongelmista kans, niin kuin, ja mikä tahansa näistä, esimerkiksi vesi, niin Kaliforniassa oli just viime vuonna NASA julkisti, että niillä on vuosi vettä jäljellä, koska ne on vaan käyttänyt sen kaiken ilman kunnon hintaa, ja ketkä sinne sitten menee myymään sitä desalinointiteknologiaa tai sensoridataa tai jotain muuta, niin tota, en tiedä. Mutta joka tapauksessa näissäkin hurjissa ongelmissa on tietysti niinku moni ratkaisuja. Ja no joo, mä uskon, että tosi monet näistä ratkaisuista olisi jo olemassa, jos me haluttaisiin tehdä näille asioille jotain. Mutta sitten muutamia jännittäviä asioita, mitä tapahtuu ehkä, mitkä mä haluaisin mainita. Mun niinku pääteema tänään piti olla aika. Ja tota, jos mä jotenkin en muista sitä tarpeeksi, niin kysykää se multa jälkeenpäin, niin sit mä muistan taas. Mutta yksi jännittävistä asioista, mitä tapahtuu maailmassa, on uusien, niin kuin 3 uuden alueen tällainen tutkimus. On avaruustutkimus, sitten on syvien merien tutkimus ja sitten on meidän aivojen tutkimus. Et tosiasiassa me ei tiedetä niin kuin ihmiskehosta vielä paljon mitään. Me ei tiedetä, että montako solutyyppiä ihmisessä on, tai me ei tiedetä, miten neuroverkot toimii, tai kaikki näitä asioita. Ja noi jutut voi mullistaa meidän maailmaa tosi paljon. Sitten toinen juttu, mistä mä halusin puhua, toi on Frank. Ja Frank on mun lemmikki ötökkä robotti, jonka mä sain MIT Media Labissa yhdeltä tutkijalta. Ja mun piti leikkiä sillä pienellä robotilla. Ja hän kuvasi niin kuin mun reaktioita, kun sit se antoi mulle vasara ja sanoi, että mä säät toi nytte. Ja mä olin, että miksi? Mutta ne itse asiassa tutki sitä, että miten nopeasti niin kuin ihmiset kiintyy robotteihin ja antaa niille sellaisia persoonallisuuksia ja kaikkea muuta. Ja tota, toi ei ole edes niin kaukaa haettu, koska vaikka Japanissa on sellaisia supersöpöjä hylkeitä, niiden nimet on paroja, ne on sellaisia, jotka kehrää, kun niitä silittää, ja tota, ne olisi kivoja toimistolla myös. Mutta kuitenkin niin kuin robotit yleistyy meidän maailmassa, niin kuin me tullaan ilmeisesti tänään ehkä kuulemaan lisääkin, tai voidaan keskustella siitä lisää. Mutta ehkä siihen niinku liittyy muitakin juttuja, että robotit on tosi makeita, ihmiset on huolissaan siitä, että ne vie työpaikat. Mun mielestä on tosi siistiä, että robotit vie osan työpaikoista. Mä en haluaisi ajaa autolla hirveän pitkiä välimatkoja, tai mun mielestä se ei olisi turvallista. Mä en haluaisi olla töissä jossain monotonisessa työssä, tai mä en haluaisi mennä kaivokseen tai tehdä muutakaan sellaisia asioita, mitä ei kuulu ihmisille. Ja roboteista voi olla tosi paljon hyötyä myös uusissa jutuissa, niin kuin yksi firma nimeltä Matternet,
ne tekee, onko se suomeksi nelikopteri, mutta ne tekee nelikopteritoimituksia. Ja toi Sveitsin posti on ostanut niiltä palveluita, koska ne ei jaksa mennä sinne kaikkialle vuorten kantonien päälle niihin mökkeihin, vaan ne sitten lennättää sinne niiden postit. Ja samalla periaatteella ne pystyy myös Malawissa kuljettaa esimerkiksi noita virusnäytteitä, että niiden ei tarvitse mennä teitä pitkin, vaan ne pystyy niinku ilmateitse kuljettaa niitä. Ja tolleen niinku robotit monesti voi jeesaa aika paljon. Totta kai sitten tulee niinku ne mutta-puolet, että ei pelkästään, niinku, mä en aio puhua ehkä mihin DARPA niitä robotteja on kehittänyt alun perin tai mitään muutakaan tällaista, mutta ehkä kaikki yleisössä onkin kuullut joskus tekoälyn niinku, tällaisista ajatuksista, että mitä sitten kun se tulee, ollaanko me siihen valmiita, lyhyen jätän tämän, mutta ihmisen ja edellisen niinku, simpanssin niinku, aivojen välillä on tapahtunut ainoastaan 250 000 muutosta. Ja nyt kun te teette noita softajuttuja tuolla yläkerrassa, niin voitte miettiä, että kauanko aikaa menee siihen, että 250 000 iteraatioa tehdään. Ei hirveän kauan. Mutta kun me kehitetään näitä mahtavia teknologioita, niin niissä on aivan mieletön potentiaali ja aivan mieletön voima. Ja ne voi olla vastaus tosi moneen niistä ongelmista, mitä me katsottiin aikaisemmin. Mutta meidän pitää sopia myös yhteisiä pelisääntöjä ja miettiä, että mihin tarkoitukseen me halutaan viedä niitä. Toinen, mikä minun on ihan pakko mainita, on synteettinen biologia, joka on ehkä jopa siistein asia, mitä tällä hetkellä niin kuin tavallaan tapahtuu. On siis se, että kun tuodaan koodia ja biologiaa yhteen, näin niin kuin rouheasti sanottuna, niin tulee synteettistä biologiaa. Ja tällä alueella on tapahtunut ehkä 2 tai 3 sellaista niin kuin todella mullistavaa asiaa viimeisten vuosien aikana. Ja yksi niistä on se, että tehdään kantasolututkimusta paljon niin kuin halvemmalla ja paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Että mun friendi yksi Liisa Kannisto, joka nyt lähti Harvardiin tekee verta, mutta se oli tuolla Helsingissä ja se kasvatteli siellä sellaisia pikkumaksoja tuossa vielä muutama kuukausi sitten. Ja ne oli ohjelmoitu aikuisen kantasoluista lapsen kantasoluiksi, jotka sitten kasvatti siellä itsestään maksoja. Ja että tollaisia asioita pystytään tehdä jo labraolosuhteissa Helsingin yliopistolla, ei hirveän kalliilla, on niinku jo aikamoista myllerrystä. Ja toinen juttu ehkä, mitä tällä alueella tapahtuu, on se, että japanilaiset tiedemiehet löysivät aikoinaan sellaisen bakteerien keinon leikata viruksista niiden DNAsta paloja. Ja nämä bakteerit käytti sitä siihen, että kun ne tunnisti nämä niin kuin pahat tyypit, niin ne leikkasi niistä sellaisen mugshotin ja otti sen mukaansa, niin ne tiesi, että kun se virus taas tulee, niin ne tietää, että ne on pahiksi jo kaukaa. Mutta viime vuosina tiedemiehet ympäri maailmaa, muun muassa yksi Jennifer Doudna, tajusi, että nuo bakteerit siis leikkaa todella tarkasti, aika halvalla DNAta, mitä ihmiset ei oikeastaan pysty tehdä vielä tuollaisella tarkkuudella, nopeudella rahalla. Niin nehän rupesi ohjelmoimaan niitä bakteereja, että voidaan leikata myös ihmisen DNAta tai DNAta niin kuin me halutaan. Ja sehän tarkoittaa sitä, että no, tiedeyhteisö piisasi housuun niin kuin 1,5 vuotta sitten, koska tämä oli niin makea juttu, mutta se tarkoittaa ei paitsi sitä, että voidaan tehdä vaikka viljaa, joka on kuivuuskestävää, tai voidaan tehdä uuden näköisiä polttoaineita tai muuta, mutta se tarkoittaa myös sitä, että jos DNAta muutetaan sellaisessa ihmisessä, joka saa lapsia, niin joka ikinen ihminen muuttuu sen jälkeen. Ja tietysti tiedeyhteisö on nyt niin kuin silleen kerääntynyt, että hep, stop, että nyt kun meillä on näin valtavan voimakas teknologia käsissämme, niin me ei voida tehdä mitään hätiköityä ja me ei voida tehdä mitään sellaista, joka on peruuttamatonta. Mutta teknologiassa piilee siis aivan mielettömiä voimia ja koko ajan tavallaan, kun tämä niin kuin kehitys kiihtyy, ja mä en ala puhua teille muorenkääristä enää tai mitään muutakaan, mutta sitten tietysti kun
tietokoneverkot ja tekoälyt ja kaikki kehittyy, niin voidaan odottaa, että tällaiset asiat niin kuin vaan jatkuvasti paranee todella, todella nopealla syötöllä. Sitten ehkä tuosta arvon luonnista mä haluaisin puhua. Tämä tuli itse asiassa mun mieleen niin kuin joitain viikkoja sitten, kun taisi olla viime viikolla, kun Stephen Hawking kirjoitti siitä, että kun Brexit tapahtui, niin se oli ahneutta ja se oli sen takia, että haluttiin säästää rahaa. Mutta meidän pitää ehkä määritellä arvon luonti uusiksi tässä niin kuin todella nopeasti muuttuvassa maapallossa. Et esimerkiksi professorille se, että hän pystyi saamaan terveydenhuoltoa, oli paljon enemmän arvossa kuin mikään euro. Tai se, että pystyy jatkamaan koulutusta, niin hän on pystynyt niin kuin luomaan vielä enemmän tiedettä ja tietoa niin kuin yhteiskunnalle sitä kautta, että hän on saanut sitä arvoa, joka oli koulutus. Ja ehkä se, että millä me assessoidaan niitä asioita, mitä me kontribuoidaan tai mitä me luodaan, niin on ehkä pikkasen vääristyneitä tällä hetkellä. Ja mun niin kuin yksi näkökulma siihen on myös se, että meidän aikamääreet on aika vääntyneitä. Tai siis sille, jos mietitään tuollaisia asioita, kuten noin tieteelliset asiat tai robotiikka tai joku muu, niiden kehittämiseen on mennyt kymmeniä vuosia, ehkä kauemminkin, jos riippumista aletaan laskea. Mutta jos mietitään vaikka isoja yhteiskunnallisia muutoksia tai ilmastonmuutosta tai uusien tieteenalojen kehittämistä tai joitain muita asioita, niin ei se arvo tehdä 3 vuodessa ja exitoida Googlelle, vaan sen pitää olla ehkä pidemmän tähtäimen ajattelu. Ja koska meidän koko yhteiskunta on oikeastaan virittynyt siihen, että on vaalit niin nopeasti ja sitten ei oikeastaan olla niin kuin vastuussa mistään niistä asioista, mitä me tehdään silloin 4 vuoden aikana pidemmällä tähtäimellä, niin ehkä niin kuin osa näistä asioista jää silleen miettimättä. Et me keskusteltiin erinäköisen startup-porukan kanssa tuossa Tanskassa pari viikonloppua sitten, että 2011, kun me keräännyttiin sinne Otaniemeen, niin meidän niin kuin unelma ja meidän toive oli se, että startupit olisi niin kuin tunnettu juttu. Kaikki opiskelijat haluaisi sinne töihin, että ne olisi siistejä eikä pelkästään nörteille. Ja että ehkä Kauppalehden toimittajatkin joku vuosi niin kuin tietäisi, että mistä puhutaan. No okei, kaikki nuo asiat on tavallaan niin kuin toteutunut nyt. Ja nyt me mietittiin, että no nythän me voidaan juoda kaljaa ja kehua toisiamme. Tai sitten me voidaan miettiä, että mitäköhän me nyt tehtäisiin sitten seuraavaksi. Että mikä sen niin kuin startup-yhteisön rooli on. Ja ehkä niin kuin muutama juttu nousi siellä esille. Yksi oli toi aikamäärä. Että pitäisi katsoa, että ehkä niin kuin akseleraattoreissa tai investoinneissa tai jossain muussa tällaisessa tosi konkreettisissa jutuissa, että ehkä siellä voisi olla jotain, joka on materiaaliteknologiaa tai jotain ruoantuotantoon liittyvää tai jotain pidemmän aikavälin juttuja kuin niitä ihan muutaman vuoden juttuja. Siis Sirin kehittäjätkin itse asiassa, jotka teki sitä, no Siri tunnette varmaan, miksi sitä nyt luonnehtisikaan, mutta joka tapauksessa, kun Adam lähti kehittämään Siriä, niin ei iPhone ollut valmis Sirille, mutta se ennakoi sen sinne muutaman vuoden päähän ja lähti juoksemaan sitä kohti, mitä se ajatteli, että se teknologian kehitys tulee olemaan muutaman vuoden päästä. No joo. Mutta ehkä toi aikajuttu, että otettaisiin myös niitä projekteja tavallaan enemmän haltuun, mitkä voisi olla niin kuin todella pitkän tähtäimen isoja voittoja tai häviöitä tai sitten sellaisia ehkä niin kuin jopa tavallaan ei-uskottavia asioita tänä päivänä, jotka tähtää sinne jonnekin tulevaisuuteen. Ja sitten toinen oli se, että millaisilla bisnesmalleilla me oikeastaan tehdään firmoja. Mä en ehkä puhu siitä, että millaista arvonluontia tai jotain tällaista, mutta sanotaan vaikka niin kuin terveysyritys, että tai farma, että oikeastaan sitten vasta kun asiakas on kipeä, niin ne tulee sun luo ja ostaa jotain tabletteja, joilla sä pysyt niinku vähän aikaa niinku jokseenkin niistä symptomeista erossa, ja sitten kuitenkaan niiden insentiivi ei ole tehdä sua terveeksi, koska silloin sä lopettaisit niiden lääkkeiden käytön.
Mutta mitä jos kaikki maksaisi vaikka 100 € kuussa siitä, että ne firmat pitäisi sut terveenä? Silloin niillä olisi oikeanlainen insentiivi pitää sut täysin terveenä, ja jos sä joudut niinku sairaaksi, niin silloin niiltä putoaa sitä rahavirtaa. Ja silloin ne insentiivit olisi kunnossa, ja silloin se bisnesmalli voisi tuottaa niille jopa enemmän, mutta oikeanlaisilla mekanismeilla. No joo, ehkä kuitenkin ehkä nämä niinku arvo pitää uudelleen määritellä tässä meidän niinku tosi muuttuvasta maailmassa. Ja se ei tarkoita sitä, että ekonomisella arvolla ei olisi mitään väliä, mutta se tarkoittaa sitä, että ehkä pitää huomioida niitä monenlaisia arvoja, mitä voi luoda, ja joskus joku muu arvo voi olla suurempi kuin se ekonominen arvo. Sitten katsotaan. Onko mun taas? Mulla on tää. Ah, kiitos. Joo, nämä meneekin aika nopeasti. Tämä slaidi viittaa siihen, että kaikki on itse asiassa sekaisin tälleen, eikä mikään ole yksittäisiä palasia. Ja tähän ehkä niin on tehty tosi upeita yliopistotutkimuksia siitä, kuinka on computational thinking versus systems thinking. Eli että ajatellaan, että asiat on jotenkin yksittäisiä palasia, mutta itse asiassa jos sä muutat jotain parametria jossain, niin se voi olla, että 10 muuta asiaa muuttuu yhtäkkiä. Ja silloin pitäisi ehkä myös pystyä näkemään ne isommat systeemit, minkä sisällä toimii. Okei, tässä on totuus. Nämä on mun piirtämislaideja. Mutta toi on maapallo, joka liikkuu avaruudessa, kuten huomaatte. Ja itse asiassa jokainen tuoli tässäkin salissa liikkuu 30 kilsaa sekunnissa. Mikä on aika jännää, koska sitä ei oikeastaan aina muista tai ei ole sellaista fiilistä koko ajan, että liikkuisi 30 kilsaa sekunnissa. Mutta me ollaan tosi kaukana seuraavista resursseista, ja tässä avaruusaluksessa, mikä meillä on tietty määrä ruokaa, tietty määrä vettä, tietty määrä ihmisiä, varmaan jotain uusia tauteja tulee kohta, ja kaikkia näitä juttuja. Niin miksi me oikein mennään, tai siis ei varmaan niin kuin tekisi mieli mennä tuonne niin kuin kakkoskerrokseen ja vaikka alkaa poraa jotain reikiä tai jotain muuta, niin kuin, joka vahingoittaisi tätä meidän yhteistä avaruusalusta. Mutta totta kai me tehdään niin. Ja miksi me tehdään niin? Koska ihmiskunta ei ajattele silleen tarpeeksi globaalisti. Me ei ajatella, että me ollaan yhdellä tuollaisella pallolla, että sekä liiketoimintamahdollisuudet, että ongelmat, että kaikki muutkin asiat rupeaa entistä enemmän vaan olemaan yhteydessä toisiinsa. Että ehkä tässä salissa, ehkä, no en tiedä, mut ehkä puolella ihmisistä, toi tässä salissa ei liittynyt mitenkään tähän, mutta puolella ihmisistä suurin piirtein on nyt netti tai accessi nettiin. Niin mitä kaikkia mahdollisuuksia tulisi sitten, kun kaikki olisi? Se on aika paljon. Jos miettii, että nyt on vaan puolet, sitten se kiihtyy koko ajan, sitten on varmaan aika paljon enemmänkin asioita. Ja varsinkin, jos ei ole niin kuin ehkä kaksi firmaa, jotka määrittelee sen, että miten me käytetään suuri osa meidän ajasta, niin se olisi aika hauskaa. Myöskin se, että on tosi paljon niitä haasteita, mutta yksi fakta, mikä me tosi usein unohdetaan, ehkä kaupunkilaisina, ehkä koska ruoka tulee K-marketista, ehkä koska jotain muita asioita, niin on se, että tällä meidän avaruusaluksella on tietyt sietokyvyt, ja me ollaan aika lähellä, mun mielestä 4/9 Stockholm Resilience Centerin mukaan on niinku vaarallisilla vyöhykkeillä. Mutta on niinku paljon siistejä juttuja, mitä voidaan tehdä, että me voitaisiin jatkaa vähän pidempään. Tai että niinku tietyt näistä asioista voi muuttua. Ja kyllä me halutaan muuttua koko ajan, mutta me tavallaan unohdetaan vaan, että tosi monet asiat, niin niillä on aika pitkäkantoisia seurauksia, tai sitten me tehdään vaan niitä lyhyen voiton tai lyhyen tähtäimen niin kuin päätöksiä koko ajan, niin kuin ihmiset yleensä tekee, miksi meillä on diabetesta sen takia. No niin. Mutta siis mä noin Singularitissa olen sanonta, että AI is easy, but AV is hard. Ja se on niin kuin aina pätee edelleenkin. Okei, dang, seuraava hieno slaidi, joka ei selity mitenkään. Tämä tarkoittaa sitä, että teillä on 100 000 tuntia. No 100 000 tuntia voi olla niin kuin yrittäjän tai softatyypin tai jonkun muun kovaa töitä tekevän niin kuin ehkä 40 vuotta tai 30 vuotta. Tai sitten se on konsultin 20 vuotta tai sitten normaalin työntekijän 60 vuotta tai jotain tällaista. Mutta mitä aikoo tehdä sen 100 000 tunnin aikana? Kun sä istut kuitenkin siinä sun koneen edessä ton ajan,
miettikää selkävaivoja. Mutta sä istut kuitenkin siinä koneessa edessä ton ajan, niin mitä sä haluat saada aikaiseksi siinä aikana? Että mikä on sun niin kuin lopputulos? Tai edes puolet tosta, tai neljännesosa tosta, tai viidennesosa tosta, niin mikä on sun idis siitä? Ja tuossa ajassa ehtii tehdä aika paljon siistejä juttuja. Ja nyt mä kerron ehkä, että no joo, puhuttiin teknologiasta, arvonmäärityksestä, kaikesta tällaisesta, mutta kuka sitä oikeasti tekee, on yksittäiset ihmiset. Toi on yksi Pyry, joka istuu Otaniemessä, joka ei ole maksanut noin montaa kahvia, ja se on tehnyt sellaista kuin Catchbox viimeiset vuodet tai jotain tällaista. Mutta se muutos lähtee kuitenkin niin yksittäisestä ihmisestä, eli ei ole mitään niin kuin vaikka olisi joku megalomaaninen instituutti, niin kuin joku DARPA tai NASA tai joku tällainen, niin kuitenkin ne teknologiset ajatukset ja sellaiset projektit tai sellaiset, että nyt mä haluaisin lähteä ton asian kimppuun, lähteä noista yksittäisistä ihmisistä. Ja tässä on, ja kaikennäköiset ihmiset, kun ne tuodaan yhteen, niin sitten niin kuin täälläkin aivotonta ja isoin luultavasti vielä toistaiseksi isoin niin kuin tällainen arvonluoja, niin tässä on 6-vuotiaiden prototyyppausta, ja ne on miettinyt, että miltä meidän habitatti näyttää Marsissa. Tämä oli tuolla Creativity Museumissa San Franciscossa, ja siellä oli myös toinen mahtava tehtävä, joka oli sellainen, että olet kilpikonna, haluat pelastaa eläimiä, mutta ne sanovat, että olet liian hidas, tee itsellesi kulkuneuvo. Tällaisia asioita voi miettiä joka ikinen meistä tai voi niin kuin verryttää niitä aivoja siihen, että millaista sitten on, kun me päästään koulusta ja sit jengi asuu Marsissa, että miltäköhän se rupeaa näyttää. Ja taas nämä meni tälleen fast forwardina, ehkä vinkki siitä, että mun aika rupeaa loppumaan, mutta Mihäketissä Suomessa me tehdään sellaista, että me tehdään tällaisia robottikursseja ja sitten me tehdään kuvataidekursseja, kuvataide- ja koodikursseja, ja me halutaan ehkä kaikista eniten ei sitä koodausta, vaan 14-vuotiaalta kysyttiin, että mikä on kaikista tärkein juttu, mitä teille voi opettaa, että te pärjäätte tulevaisuudessa. Ja ne sanoi kaikki niin kuin soft skillsseja, että tehdään tiimitöitä, ja että mä olisin empaattinen, että mä ymmärtäisin globaaleja asioita, että mä osaisin koodata ja kaikkia muita näitä juttuja. Mutta se kaikista tärkein juttu, mitä ne sanoi, oli se, että opettakaa mulle, että mä voin oppia mitä vaan. Ja se sellainen niin kuin can-do-asenne oli ehkä se niin kuin kaikista tärkein asia, mitä ne halusivat, että niille opetetaan. Tuossa on meidän tiimi, ja me ollaan niin kuin tehty pelkästään sellaisia asioita, mitkä on meidän mielestä ollut tärkeitä ja kivoja. Ja kiitos. Joo. Okei, ehditään ihan hyvin ottaa kysymyksiä tai kommentteja tai jotain. Joo. Kiitos, Henri. Mä voin vähän moderoida tätä. Joo. Mutta ihan alkuun, niin tosi paljon kiitos tästä innostavasta puheenvuorosta. Mulla jäi tuosta sellaisia niin kuin tärkeitä pointteja oikeastaan sellaisia mieleen, että muutos lähtee niin kuin yksittäisistä ihmisistä. Että vaikka olisi kuinka hieno organisaatio on tuotos, niin se on kuitenkin se yksittäinen ihminen. Jokainen meistä voi olla se alulle panava voima tai se katalysoija. Mm. Sitten mulla mietitään se Singularity University. siis se on ajatushautomo. No joo, se on niinku sellainen, niillä on kaikennäköisiä eri ohjelmia. Se on sellainen instituutti, voisi sanoa. Ja niillä on niinku erilaisia ohjelmia. Et niillä on vaikka toi Global Solutions Program, jonne ihmiset tavallaan menee ja niillä on tyhjä pöytä ja ne haluaa aloittaa jotain uutta. Tai sitten on niin kuin vaikka executive program, missä ihmiset tulee olemassa olevista organisaatioista tai valtioista ja niin kuin menee sinne oppimaan ja sitten tavallaan sen jälkeen haluaa implementoida sen niiden omassa organisaatiossa, että ei halua tavallaan aloittaa mitään uutta, vaan sillä tavalla vaikuttaa, että menee takaisin sinne, missä on ja sitten siellä tekee sitä muutosta. Tuo on ihan loistavaa, eli sillä saadaan myöskin se tavallaan se heterogeenisuus ja se erilaisten ihmisten törmäytys ja sitä kautta tuotua sitten siihen alkuperäiseen organisaatioon. Joo. Loistavaa. Mut hei, nyt niihin kysymyksiin. Siellä on ainakin takarivissä. Meillä joku, takarivistä löytyy tuo mikrofoni. Aikanaan me kehitettiin kehryjenny ja me tehtiin sitten teollisuuden tuotantoväline ja
kaikki sen kehryy jennyn jälkeen, mitä me ollaan tehty, on samaa tarinaa, mitä me ollaan tehty teollistamiseen. Okei. Okay. Ja nyt me sitten teollistetaan itse itsemme, sille tulee robotiikka, sun kaikki muut. Ehkä se kysymys, ehkä Teppo voi vähän auttaa siinä, niin on se, että ollaanko me niin luterilaisia, että me emme pysty luopumaan siitä, että me automaattisoidaan kaikki. Eli että halutaanko me pitää se valta-asema vai? Niin. Joo. Onko se niin kuin meidän tarkoitus, että me joka aamu lähtään töihin ja niin tehdään äärettömän tärkeitä asioita? No mun mielestä toi linkittyy tosi paljon siihen arvonluontiin, että mikä me koetaan, että on arvokasta. Että onko se arvokasta, että välttämättä niin kuin tehdään jotain tosi manuaalista työtä tai jotain sellaista, minkä voisi helposti automatisoida. Niin mä en tiedä. Se pitää ehkä niin kuin miettiä kanssa, että miten yhteiskunta muuttuu tosi valtavasti. Ja kans kun automatisoidaan, niin yksi asia, mitä pitää miettiä, on se, että kun kehitetään koneoppia niin, että se kehittyisi siihen suuntaan, kun me halutaan, ja sille pitää rakentaa ne niin kuin, tavallaan mekanismit. Tämä on seuraava kysymys. En siis osannut vastata kysymykseesi, mutta mä en ole ennustaja, mä oon yrittäjä. Kysykää nyt joku jotain, ihan mitä vaan. Mä voin kysyä tuosta. Mä itse asiassa tiedänkin aika hyvin. Mä olin, oli meitä toimitusjohtajia ja muitakin oli. Siinä miehäkin tällainen päivä meillä oli ja kokeiltiin näitä kaiken maailman tehtiin. Niitä pimputettiin niillä erilaisilla solenoideilla rautaa. Mutta eikö tämä ole nyt aika laaja juttu? Niin kun, eli se on laajennut ilmeisesti lukiolla. Ikäisille, vai? Joo, siis miehäkin toimii nyt jossain 50 eri kaupungissa tai lukiossa, että se on joku 8 suomalaisia lukioita nyt ja sitten en tiedä mitä ensi keväänä, mutta siis idiksenä just, että demokratisoidaan niitä mahdollisuuksia ymmärtää teknologiaa, että pääsis kaikki niin kuin ihastuu siihen koodaukseen ja tekemään sillä koodilla omaa musiikkia tai oman taideteoksen tai oman robotin tai jotain muuta, että se on tosi helppo tapa niin kuin nähdä, mitä siellä hienon iPhonein tai Androidin takana niin kuin toimii oikeastaan. Siinähän tulee sellainen hyvin sellainen käsityöläisyysolo. Joo, kyllä se on aika leikkaa liimaa meininki. Joo. Joo. Kyllä vaan. Ja se, sun mielestä, mikä se kaikkein tärkein anti niille on, mitä sillä tavoitellaan yhteiskunnallisessa mielessä? Niin, mun mielestä se on se itsevarmuus ehkä eniten, että kun teinit on siinä iässä, että tai ne miettii hirveästi, että mitä mun tässä nyt tehdä mun elämällä ja mihin suuntaan tämä maailma menee, niin odotetaan itse asiassa aika paljon, kun on niin kuin, varsinkin niin kuin kaikkien kokeiden painet ja sit kaikki muut, niin me ehkä tuodaan niitä mahdollisuuksia niille enemmän, että monet ajatteleekin, että insinöörit on kaikki yhdessä niin kuin kuplassa ja sitten tavallaan se teknologian maailma, niin kuin miten laaja ja miten paljon mahdollisuuksia siellä on, niin se on aika monelle vielä peitossa. Ehkä mä jatkan tätä vielä, niin menee pikkusen sinne tasa-arvon puolelle, mutta miten sä näet tulevaisuudessa, kun meillä on kuitenkin kolmas maailma ja meillä on paljon ihmisiä, joilla on hätää sun muuta, niin miten sä näet, että auttaako teknologia tai miten teknologia auttaa heitä nousemaan sieltä ylös? Tätä ei ole pelkkä Eurooppa-amerikkalaisjuttu. Mä näkisin, että meidän pitää oppia jakamaan asioita aika paljon enemmän. Että monet maailman ongelmista olisi jo ratkaistavissa itse asiassa, jos meitä kiinnostaisi tarpeeksi. Ja niihin olisi resurssit jo. Mutta niihin ei olla ehkä vielä, tai sitten ne on niin komplekseja ja sellaisia, että niitä ei ole oikein jotenkin saatu kiinni. Kyllä mä uskon, että tekoäly voi auttaa ja teknologia voi auttaa ja halventaa tosi paljon asioita ja demokratisoida niitä. Niin kuin just tätä informaation pääsyä tai sähköä tai puhdasta vettä tai mitä tahansa, mut niitä pitää myös haluta rakentaa niin, että se lähtee taas meistä ihmisistä, että kenellä on niinku hyvät insentiivit ja motivaatio siihen. Joka päivä, kyllähän maailma menee parempaan suuntaan koko ajan, mutta mennäänkö me tarpeeksi nopeasti tai voitaisiko mennä vielä nopeammin parempaan suuntaan, niin siitä mä oon aika varma. Oliko vielä yksi nopea kysymys? Kerkeisi vielä.
Kaksi kättä nousi pystyyn, joo. Siinä on lähempänä on siinä, ja no joo. Joo, Paula Mäkeläinen Movendokselta. Sellaisen haluaisin kommentoida, että teknologiahan on monessa asiassa myös niin kuin itseisarvo, mutta niin kuin tuossa todettiin, niin se on usein ja väistämättäkin, kun ihmiset sitä kehittää ja ihmisille sitä kehitetään, niin myös tämmöinen väline tuottaa hyvää ihmiseltä ihmiselle. Ihan siitä riippumatta, onko se musiikkia, taidetta sähköisessä muodossa tai onko se terveysteknologian ratkaisuja tai, tai vaikka uudenlaista ruokaa, niin sitä voisi enemmän korostaa teknologiaan liittyvässä keskustelussa, että se on oikeasti ihmiseltä ihmiselle tapahtuvaa tekemistä. Ja siellä Juho. Joo, Juho Jokinen. Sulla oli ne 12 globaalia iso ongelmaa siinä, niin jos nyt olisit globaali diktaattori ja voisit kaataa sellaisen, sanotaan nyt 700 biljoonaa, niin mikä olisi se ensimmäinen, mistä sä aloittaisit? Vaikka ne tietysti liittyy kaikki toisiinsa, niin kuin sanoitkin, mutta niin, jostain pitää aloittaa. Aika hyvä kysymys. Olisi varmaan vaikea päätös. Mutta mun, niin kuin, se firma, mikä me aloitettiin tuolla Singularities, niin se keskittyy ehkä eniten ilmastonmuutokseen, koska mä ajatellaan, että se on niin kuin biohiilifirma, joka yrittää käyttää hiilidioksidia ja tehdä arvokkaita hiilituotteita, mutta mä ajattelen, että no, jos emme sitä ratkaista, niin sitten me ollaan kuitenkin todella isoissa ongelmissa niin kuin tietyn aikavälin jälkeen, mutta sitten vois myös argumentoida, että jos ei tekoälyä kehitetä ihmisrakkaaksi, niin sitten me ollaan ongelmissa pitkän aikavälin jälkeen ja niin edelleen, että se on niin kuin, tarvittaisiin vaan enemmän ihmisiä, jotka niin kuin tekisi kaikki juttuja, että ei yhden tarvitse tehdä. Näin se nimenomaan on. Hei, tässä vaiheessa kiitoksia tästä puheenvuorosta. Kiitos. Seuraavaan puheenvuoroon meitä johdattaa Puikkosen Arto itse asiassa. Kiitoksia. Joo, tosiaan Puikkosen Arto vastaan Goforilla meidän muotoilupalveluista. Ja seuraavana puhutaan oikeastaan paljon siitä, minkä takia tekin olette myös täällä, koska me ollaan haluttu muotoilla mahdollisimman paras tapahtuma, mikä tuo teille mahdollisimman paljon arvoa. Ja nyt puhutaan seuraavaksi ennen kaikkea tuosta finanssisektorin näkökulmasta siinä, että miten siellä taklataan tätä samaa asiaa, että miten pystytään tuomaan arvoa erilaisille ihmisille ja miten ratkaistaan tämä asia, missä tämä disruptio on varmaan kaikista voimakkaimmin tuolla finanssisektorilla on vallitsemassa. Ja puhumassa meillä on OP:n lead designer Jussi Juntunen ja en mä sen turhaan enempää puhu siitä, koska Jussi osaa varmaan kertoa asiasta enemmän. Jes, kiitoksia vaan. Otetaan ensimmäiseksi ihan vähän happea ja laskeutaan helikopterilla vähän alaspäin tuolta Pia Henrietan esityksestä, koska mä en puhu avaruudesta enkä välttämättä niistä 9 maailman suurimmasta ongelmasta. Mä tulen pankista. Mut joo, mun nimi on Jussi Juntunen ja oon palvelumuotoilija, oon lead designer OP:lla tuolta Oulun kehitysyksiköstä, mikä on perustettu vuonna 2011. Siellä tehdään muun muassa op.fi:tä, op-mobiilia, pivoa ja muutamia muita tuotteita ja palveluita. Ja mä tulin kertomaan itse asiassa siitä, että miltä maailma näyttää maailman suurimman suomalaisen pankin näkökulmasta tällä hetkellä. Miltä näyttää ja miltä tuntuu olla niin kuin uuden finanssiliiketoiminnan ytimessä, jos tämmöistä sanahirviä voi käyttää. Onko Number 26 kellekään tuttu? Oletteko kuullut, mikä se on? Kukaan ei ole kuullut Number 26. N26 Number 26 on saksalainen digipankki, mikä tarkoittaa sitä, että heillä on maksukortti, mobiilisovellus ja tili. Ja siinä se. Ja heillä on 200 000 käyttäjää, toimii 8 maassa tällä hetkellä. Entäs niin, se vielä Number 26:stä. Heillä on jopa omat templateit sille, että miten siirrät pankkiasiakkuuden omasta nykyisestä pankista heille. Eli he tarjoaa siihenkin niin kuin aika helpon tämmöisen ratkaisun. TransferWise, onko tuttu nimenä? Jes, muutamat on kuullut jo. Tämä on sellainen firma, mikä mahdollistaa globaalit rahansiirrot omien sanojensa mukaan 7 kertaa halvemmalla kuin perinteiset pankit.
TransferWisen kautta siirtyy semmoinen 500 miljoonaa puntaa kuussa globaalisti raha. iZettle on varmaan ehkä jo useimmillekin tuttu. Olette törmännyt torikauppiailla tai muilla. Pienen pieni mobiilimaksupääte, tällainen korttimaksupääte, mikä lyödään iPhonein persauksiin kiinni, ja sitten kuka tahansa voi ottaa vastaan korttimaksuja aika kätevästi. iZettle toimii muistaakseni 11 maassa ja satoja tuhansia yrityksiä tällä hetkellä käyttäen. Acorns, jenkkistartuppi, ideana on se, että pyöristetään sun korttiostoksista vähän, varastetaan siitä sivuun ja sijoitetaan se automaattisesti jälleen niin heidän omien sen mukaan järkevään portfolioon. Sitten siinä on kylässä mobiilisovellus, mistä voit seurata, että miten nämä sijoitukset kehittyy. Atom, digipankki. Digipankki, digipankki, digipankki ja digipankki. Et näitä riittää. Sitten katsokaa näitä arvolupauksia, mitä näillä on. Et kansainvälinen pankkitili sekunneissa. Mä en tiedä, onko kukaan viimeksi täältä vaihtanut pankkia, mutta että ei tapahdu ihan sekunneissa tilin aukaisu tällä hetkellä olemassa olevilla pankeilla. Sitten tässä Number26in suoraan heidän nettisivuilta. Kaikki pankkipalvelut yhdessä sovelluksessa, luotto, säästöt ja vakuutuksetkin on tulossa. Näytetään sulle tulevaisuus, unlike some banks you may know, sanoo Atomi. Sitten kun miettii sitä, että mikä näitä yhdistää. Mä itse asiassa kuulin tänään taksissa sellaisen vitsin, että miksi Jumala loi maailman 7 päivässä. Koska sillä ei ollut teknologia velkoa. Eli näillä starteilla on monia semmoisia etuja, mitä meillä isoilla vanhoilla firmoilla, tai niin, mitä meillä ei ole. Eli monesti päästään tekemään ratkaisuja täysin puhtaalle pöydälle. On tarkempi fokus. Täytyy löytää se toisaalta se problem solution fit, mutta sitten myöskin product market fit, eli miten se upotetaan markkinaan, koska startup tarvii rahaa, tarvii maksavia asiakkaita. Muuten tulee nälkä. Heillä on kyky ottaa riskejä. Autonomia tekemisessä, tiheät julkaisusyklit, mikä toisaalta niin kuin mahdollistaa sitten jatkuvan asiakaslähtöisen kehityksen. Niin. Maailma näyttää mielenkiintoiselta niin kuin open silmin. Meillä on tosi paljon erilaisia startuppeja. Hienoja tuotteita, palveluita tulee oikealta ja vasemmalta. Rapakon takaa ja Euroopasta. Mutta mitä se tarkoittaa meille, meidän tekemisen kannalta, on se, että meillä täytyy benchmarkata kaikki meidän tekeminen globaalisti. Meillä pitää pystyä kehittämään ja suunnittelemaan aivan tosi paljon nopeammin kuin aikaisemmin. Ja myöskin niin kun pitää olla valmis uudistamaan meidän liiketoimintamalleja aika radikaalistikin. Ja ylipäätään semmoinen niin kun oppiminen, että miten teknologia muuttuu, miten asiakaskäyttäytyminen muuttuu, miten ne bisnesmallit muuttuu. Meillä täytyy todellakin olla silmät auki jatkuvasti. Uudet työtavat, design-trendit, ihan kaikki. Jos joku näistä kilpailijoista tekee jonkun asian helpommaksi, niin ihmiset siirtyy kyllä siihen. Sorry. No jopas. Pahoittelu tästä. Oulun yksikkö perustettiin 2011. Silloin siihen maailman aikaan OP eli pitkälti vielä tämmöisessä vesiputousmallissa, minkä edessä pieni ihminen on aika voimaton. Oli aika tiukasti säädellyt julkaisuaikataulut, niin kuin moniportaisia päätöksentekoprosesseja. Ja niin kuin tämmöistä raskasta byrokraattista rakennetta, mikä hidasti kehitystä. Ylipäätään on totuttu tekemään aika paljon pitkiä projekteja, mitä suunnitellaan, määritellään huolella, että sitten saataisiin jossakin vaiheessa jotakin ulos. Aina ei saada. Meitä oli pieni 3 hengen porukka silloin. Minä ja sitten rakas pomoni Luoman Kristian ja Jomposen Tuomas, jotka sai uusilta liiketoiminnoilta OP-bisnesyksiköstä sellaisen käskyn
kuulostaa itse asiassa vähän raamatulta, mutta semmoinen käsky, että pitää tehdä suomalainen mobiililompakko, jolla valmistaudutaan mobiilimaksamisen tulemiseen sitten, kun se tulee, ja tehdä se semmoisella brändillä, minkä pari voitaisiin toivottaa tervetulleeksi niin kuin muutkin partnerit, retailerit, jopa muut pankit. Ja tämä oli täysin uniikki lähestymistapa Open kontekstissa, jos mietitään sitä aikaisempaa tekemistä, että autonominen pieni tiimi, aloitettiin täysin tyhjältä pöydältä, ei oikeastaan mitään tuotetta eikä brändiä. Tehtiin alusta asti asiakaslähtöisesti, eli selvitettiin ensin, että mikä se oikeasti on se asiakkaan ongelma, mitä tarkoittaa mobiililompakko asiakkaan näkökulmasta, ennen kuin lähdettiin miettimään sitä ratkaisua, että onko se joku applikaatio, mikä se on. Konseptia testattiin tosi paljon ja aktiivisesti asiakkailla, tehtiin nopeita protoja. Ylipäätään koko ajan protoiltiin, mitattiin ja opittiin lisää. Sisäinen pilotti käynnistettiin muistaakseni 3 kuukautta sen tekemisen aloittamisen jälkeen, ja App Storessa eka versio oli 7 kuukautta siitä aloittamisesta. Lopputulos näyttää tältä. En tiedä monelle, kun teistä Pivo on tuttu täällä huoneessa. Yllättävän monelle. Pivo on kulutuksen seuranta ja hallintaan tarkoitettu mobiilisovellus. Se on itse asiassa ensimmäinen palvelu, mitä OP:lla tehtiin Lean Startup-metodologian tai mallin mukaan. Ja ihan hyvin on mennyt. Asiakkaat tuntuu tykkäävän ja niin kuin tunnustustakin on tullut. Mutta oikeastaan mikä tässä on oleellista, se ei ole välttämättä Pivo, vaan oleellista on se, että mitä tästä seurasi, tästä Pivon tekemisestä, mitä siitä tekemisen mallista seurasi. Nimittäin tämä sama Lean Startup-metodologian mukaileva tekemisen malli haluttiin myöskin skaalata laajemmin OP:lla. Ja siitä seurasi se, että tämän Pivon ydintiimin ympärille perustettiin tämmöinen kiihdyttämö tai OP Lab-yksikkö. Ja se mikä OP Lab on, niin se on muusta tuote- ja palvelukehityksestä täysin eristetty hiekkalaatikko, minkä tehtävä on testata tosi nopeilla sykleillä ihan täysin uusia liiketoimintamalleja, mitkä voi olla kokonaan sen OP:n olemassa olevan liiketoiminta tavallaan tarjonnan ulkopuolelta aivan vapaasti. Pyritään toteuttamaan noita työtapoja, mitä tuossa äsken listasin, että autonomiset tiimit, puhtaat pöydät, flättiorganisaatio, nälkä nyt on jatkuvasti. Ja just tämä niin kuin lupaa hakea suuntaa, mikä startupeillakin yleensä on. Tämän lisäksi tietysti, jos olette uutisia seurannut, niin OP on muuttanut strategiaa tosi rohkeasti nyt viime aikoina, että siitä perusfinanssitalosta on siirrytty kohti tämmöistä monialaisempaa palveluyhtiötä, mikä on mun mielestä tosi hieno juttu ja aika niin kuin rohkea veto ihan tuolta ylimmältä johdolta, että osataan oikeasti mukautua myöskin organisaationa. Mutta OP Labista ja meidän tekemisen mallista, meillä kaikki lähtee ideasta liikenteeseen, ja ideoita on ihan älyttömästi, jokaisella on idea, mutta kaikki ideat ei ole hyviä. Ideoita tulee asiakkailta, ideoita saadaan kilpailijoilta, me pidetään silmät auki, seurataan startuppeja, maailmanmenoa, trendejä, ilmiöitä. Meillä on sellainen tavallaan sisäinen innovaatioalusta, tämmöinen niin kuin yhdenlainen idealaatikko kuin Hoksaamo, mihin kuka tahansa OP-työntekijä voi jättää oma idea. Me otetaan sieltä kaikki semmoiset, mitkä liittyy uuteen liiketoimintaan, eikä ole varsinaisesti parannusehdotuksia olemassa oleviin tuotteisiin. Sitten mitä me tehdään? Me nakataan ne ideat tällaiseen suppiloon. Ja suppilossa on 4 päävaihetta. 4 tämmöistä vaihetta, missä me yritetään todistaa se idea huonoksi käytännössä. Ensimmäinen vaihe on se, että me muotoillaan tuo idea hypoteeseksi ja lähdetään hakemaan sieltä sitä ongelmaa, että onko siellä oikeasti ongelma. Edellinkin puhuja viittasi siihen, että monesti uudet yritysideat ja hyvät ideat lähtee jostakin ongelmasta, mikä pitää ratkaista. Me mietitään, mitä mieltä me ollaan sitä maailman menosta siihen aihealueeseen liittyen, tehdään hypoteesit ja testataan, että pitääkö ne paikkansa. Määritellään kohderyhmää, tehdään asiakastarvetutkimus. Sen jälkeen, kun me on löydetty, jos me on löydetty sieltä ratkaistavan arvoinen ongelma,
me lähdetään eteneen sen ongelman kanssa eteenpäin ja miettimään, että miten me ratkaistaan se paremmin kuin miten tällä hetkellä markkinoilla olevat palvelut on se ratkaisu. Tähän yleensä tehdään design sprinttejä, design studioita tai muita vastaavia harjoituksia, häröpalloja, missä pyritään saamaan aikaiseksi jonkinlaisia konsepteja. Myöskin testataan ne samalla sinne sprintin aikana asiakkailla tai käyttäjille. Sitten jos sellainen ratkaisu kyetään saamaan aikaiseksi, sen kanssa lähdetään eteenpäin tekemään MVP:tä, varmaan on tuttu termi täällä, Minimum Viable Product, minkä tarkoitus on kiteyttää se idea, se konsepti niin pieneen ytimeen, että sen toteuttaminen on mahdollisimman nopeata. Aivan se oleellinen siitä pelkästään, oleellinen ominaisuus. Ja tämän tarkoitus on vaan se, että me pystytään jollakin tavalla simuloimaan sitä palvelua tai antamaan se palvelu niin kuin ihmisten käytettäväksi ja testaamaan sitä oletusta siitä ytimestä. Jos saadaan rakennettua MVP, niin sitten mennään kohti pilottia. Yleensä aloitetaan sisäisellä pilotilla, eli henkilökunta tai henkilökuntaan liittyvät sidosryhmät, esimerkiksi lasten pankkipalveluihin liittyen, kun tehtiin tämä, niin haettiin henkilökunnasta ihmisiä, joilla oli 10-16-vuotiaita lapsia, ja annettiin sitten heille käytettäväksi tämmöinen sovellus. Sisäisen pilotin jälkeen lähdetään ulkoiseen pilottiin, eli sitten ihan niin kuin hakemaan joko omista asiakkaista tai kaikista muistakin ihmisistä testikäyttäjiä näille tuotteille. Täällä mietitään semmoisia asioita kuin arvolupaus, käytettävyys, tietysti business design, asetetaan metriikoita, mietitään brändiä, haetaan sitä product market fittiä, miten me saadaan se palvelu uppoamaan markkinaan, siihen kohderyhmään, mikä se kulma on, millä sitä pitää myyä. Aika paljon testaamista. Koko ajan koetetaan miettiä sitä, että mikä on se seuraava oleellisin suurin riski tai oleellisin asia, mitä meillä pitää testata, ja sitten mietitään, että miten me saadaan se testattu. Jos testataan konseptia tai ideaa, niin ei ole mitään järkeä tehdä prototyyppiä, antaa ihmisen käyttää sitä käyttöliittymää, koska sitten se kommentoi, että miksi tuossa on tuommoinen nappi. Vaan mietitään joku tapa, millä me saadaan palautetta sitä ideasta. Paljon testaamista. Tästä voisi sanoa ehkä, että tämä on semmoinen niin kuin jonkunlainen palvelumuotoilumalli tai mikä putkilla tämä nyt sitten onkaan. Tämän saman asian voi esittää myöskin niin kuin, projektien vaiheistamisen kautta. Et meillä on eri vaiheessa olevia projekteja, joilla on eri tarkoitus. Et ihan nollavaiheessa me haetaan sitä innovaatiota, haetaan niitä ideoita, tehdään paljon erilaista yhteistyötä startuppien kanssa, tapahtumissa, opiskelijoiden kanssa, puljaillaan monenlaista. Sitten kun tunnistetaan ideoita, lähdetään protoilemaan, pyritään hakemaan tavallaan 10 asiakkaan jonkunlainen commitmentti, ilman että varsinaisesti rakennetaan yhtään mitään. Siitä taas edelleen eteenpäin sitten tekemään MVP:tä, hakemaan lisää asiakkaita. Täällä on oleellisia pointteja just, että käytetään aivoja eikä lihasta. Nilkutetaan. Eli nämä on just semmoisia, että pikkusen niin kuin aliresursoidusti pyritään siihen, että ei tehdä kovin paljon, vaan enemmänkin niin kuin, vaan se oleellinen, millä saadaan opittua. Sitten vasta täällä loppupäässä alkaa tulla niin kuin myyntimarkkinointi, scrummit ja tämmöiset asiat. Sitten se on jo enemmän sellaista niin kuin perinteistä tuotekehitystä. Tietysti ylläpito vielä viimeisenä. Meillä on projekteja eri vaiheissa menossa nytkin parhaillaan aika paljon. Muutama nopea esimerkki. Tällainen palvelu kuin Metsä, Open Metsä, on julkaistu aika vasta. Ei ihan vielä ole onlineina erinäistä syystä johtuen, mutta tässä on pääideana se, että sä pystyt katsomaan paljon sun mettäarvo on ja miten se kehittyy. Minkälaisia toimenpiteitä sulla pitäisi tehdä, että se arvo kehittyisi vielä enemmän. Toisena Pivokassa, pienyrittäjille suunnattu iPad-pohjainen kassalaite. Sisältää kuukausimaksusopimuksella sen kassan, korttimaksupäätteen, käteislippaan, integroidun verkkokaupan, tarvittavat sopimukset ja niin edespäin. Sitten meillä on esimerkkinä tuommoinen kuin Pivo Junior, mikä on just se 10-16-vuotiaalle lapsille tarkoitettu kulutuksen hallinnan tavallaan ja sen kulutuksen opetteluun liittyvä sovellus. Helpottaa myöskin vanhempia siinä, että ei tarvitse olla kyttäämässä verkkopankista, että mikä se saldo on.
sellaisia juttuja me puljataan. Kysyttävää. Kiitos, aivan mahtava esitys. Mun on pakko kysyä ihan ensimmäisenä kysymys näin osuuspankin asiakkaana itsekin mainoksena. Voi jotenkin mietityttää itse se, että näitä tulee, niin kuin, sanoit, että kaikkia palveluita tulee hirveän nopealla tahilla ja maailma on hirveän nopeassa disruptiossa ja sä puhuit just sitä asiakasymmärryksen kerryttämisestä, niin helpostihan voisi ajatella niin, että no okei, nyt me tiedetään niistä ihmisistä jotain ja säilytään tämä tieto jonnekin ja käytetään sitä hyödyksi sitten seuraavalla kerralla, kun mietitään sitä seuraavaa palvelua. Niin kuinka nopeasti itse asiassa tässä tämmössä hyvin nopeasti muuttumassa maailmassa, niin kuinka nopeasti se meidän ymmärrys happanee? Ja onko siellä jotain sellaisia asioita, mitkä oikeastaan säilyy ja jotkut pitkä pysyy suhteellisen vakavina? Joo, itse asiassa ihan hyvä kysymys. Toki me kerätään sitä ymmärrystä jatkuvasti. Et ideaalimaailmassa, jos meidän systeemit olisi rakennettu tämän vuosituhannen puolella, niin kuin vaikka Spotify tai Netflix tai muut vastaavat, niin meillä olisi mielettömän älykäs systeemi, mistä me saattaisiin reaaliajassa dataa ihmisten käyttäytymisestä. Meillä ei valitettavasti ole semmoista, me joudutaan haastattelemaan ihmisiä tosi paljon ja niin kuin tekemään muunlaisia tutkimuksia, sitten me saadaan sitä semmoista niin kuin myöskin määrällistä ymmärrystä. Tokihan tämmöisiä niin kuin yleisiä rakenteita on, mitkä ei happane, niin kuin esimerkiksi kulutuksen hallinta, mikä on vaan rakenteena semmoinen, että kaikilla ihmisillä on tarve hallita, ymmärtää hallita säännöstellä heidän kulutusta. Säästäminen, ei se, niin kuin, se, siihen liittyvät periaatteet ei juurikaan happane. Säästäminen on vähän vaikeaa tai siihen pitää olla tietynlaiset menetelmät, että se onnistuu. Vaurastuminen ja tämmöiset. Ehkä siinä niinku oleellista on tajuta se, että miten me voidaan nykyteknologialla ja niinku älykkäillä ratkaisulla tukea näitä tämmöisiä niinku säilyviä, pysyviä rakenteita. Joo, itsekin tosiaan huomannut sen, että maailma on muuttunut muutamassa vuodessa tosi paljon, että mitä muutama vuosi sitten halusin saattaa olla, koska ymmärtää, mitä teknologia mahdollistaa. Mutta se mun kysymyksistä nyt ihan vapaasti, jos jollain on kysyttämään, nostaa rohkeasti kättä ylöspäin ja pistetään mikrofonia kiertämään. Siellä näyttää olevan. Petri Pekki tässä, hei. Kysyisin, että mitkä on 5 vuoden topit ja flopit, niitä mitä voit jakaa ja mikä erottaa onnistumiset epäonnistumisista? Kuluneen 5 vuoden topit ja flopit. Kiihdyttämä yksikkönä tai OP läpi on 1,5 vuotta vanha. Me on nakattu tuonne meidän putkeen ehkä joku 15 ideaa. Meillä on ehkä joku 10-15 projektia käynnissä. Me ei olla saatu sieltä putken päästä vielä mitään ulos. Mitään niin kuin valmista tuotetta, mistä me voidaan sanoa, että tämä on nyt valmis tuote. Esimerkiksi Pivokassa on edelleen pilotissa noin 40 asiakkaalla. Me koko ajan opitaan sitä lisää. Toki he maksaa siitä jo meille. Et periaatteessa se on niin kuin tuote, mutta se on edelleen niin kuin semmoinen lapsi meidän niin kuin reppuselässä. Et hirveän hankala sanoa, että onko se vielä toppi, koska se on edelleen tuossa oppimisvaiheessa. Floppejakin on. Meillä on jäänyt juttuja sinne meidän funneliin, mitkä ei mene läpi niistä porteista. On joku asia, tutkittiin esimerkiksi yhtä vakuuttamiseen liittyvää startuppia, minkälainen maailmalla oli, että voisiko tämän idean tuoda Suomen kontekstiin. Kävi ilmi, että ei kerta kaikkiaan voi, että se markkina on ihan saturoitunut ja sellaista ongelmaa ei Suomessa ole. Ja mun mielestä se ei ole epäonnistuminen, se on äärimmäisen hyvä onnistuminen, ettei kukaan lähde vaan rakentamaan sellaista palvelua, koska sille ei vaan kerta kaikkiaan ollut tilaa. No joo, Juha Kaario tässä. Vastasit osittain jo siihen kysymykseen, että mä lähinnä tätä funnelin loppupäätä mietin. Tämä onnistuminenhan on, jos funnelissa saa pois tavaraa silleenkin, ettei ne mene tuotteeseen asti, koska silloin on onnistuttu todistamaan, että tarvetta ei ole. Mutta miten sä näet sen tilanteen, että funnelissa on sanotaan vaikka 3 tuotetta, jotka on todettu, että nämähän on hyviä, mutta organisaatiolla ei ole mahdollisuus ottaa sitä vastaan kuin, niin kuin määrällisiä määriä. Tämähän on ikuinen funnelin ongelma, että onko teillä näkemystä, mitä siellä loppupäässä tapahtuu. Joo, toki on. Että kyllähän se omat haasteensa liittyy siihen, että mitä meillähän periaatteessa meidän työmalliin liittyy se, että meillä pitäisi saada pullautettua ne ideat pois tästä meidän putkesta, sit kun me on otettu se oppi ja todistettu se ongelmanratkaisu ja bisnesmalli. Ideaalitilanteessa se on sen jälkeen pois meidän huolesta ja se pitäisi mennä jonkin olemassa oleviin liiketoimintoihin tai kanaviin tai muihin. Mutta tietenkään näin ei ole. Emme voi tukkia tavaraa kenenkään toisen backlogille, niin kuin näin vaan. Ja se on aivan älytöntä loppaamista ja pitchaamista, ihan niin kuin startupeillakin oikeasti on. Että meillä täytyy niin kuin saada ihmiset uskomaan siihen, että tämä kannattaa.
Ja sen takia meillä pitää kiinnittää huomiota paljon siihen laatuun, tekemisen laatuun, että me oikeasti pystytään sanomaan, että me on opittu tästä asiasta tässä putken varrella. Tai oikeasti ongelma on oikea, tämä ratkaisu on oikea siihen ongelmaan, tästä ollaan valmiita maksamaan tai tämä tuo lisää asiakkaita tai tekee muuten vaan ihmisistä todella onnellisia. Et oleellista on se, että me pystytään perustelemaan kaikki meidän tekemiset. Mutta hirveä työ. Ei se suinkaan niin pitkään ole. Et se riippuu ihan projektista. Kuukausia. Et riippuu, miten monimutkainen projekti on. Ja siis jotkut projektithan on sellaisia, että niitä on hyvin, hyvin hankala testata ennen kuin rakentaa mitään. Et joissakin joutuu vaan kerta kaikkiaan rakentaa enemmän, että et saadaan niinku joku tämmöinen monimutkainen asia, niin kuin vaikka globaalit rahansiirrot tai joku tämmöinen, niin kuin, mitä halutaan tutkia, joku lohkoketjuajatus esimerkiksi, niin niitä vaan joutuu sitten viemään vähän pitemmälle ennen kuin sen saa testattua se ajatuksen. Mutta se riippuu aina ihan projektista. Jotkut menee tosi nopeastikin, koska se joskus on tosi, esimerkiksi tämä lastenpankkipalvelu meni ihan todella, niin kuin se meni aivan heittämällä läpi, koska se ratkaisu, ongelma oli ilmeinen, ratkaisu oli ilmeinen ja vanhemmat oli hiton tyytyväisiä siihen. Toimii sillä lailla niin kuin aika ikään kuin sisäisenä startuppina siellä OP:lla ja monet yritykset nyt kattelee startuppeihin päin ja miettii, että jotain sieltä pitäisi oppia ja mitä sieltä voisi oppia. Niin minkälaisia oppimuskokemuksia sulla on, jos ajatellaan niin kuin johtamisen tai organisoitumisen näkökulmasta, että kuinka tällainen sisäinen startup kannattaisi organisoida vähän isommassa ja etabloituneemmassa yrityksessä? Se on kyllä erittäin hyvä ja laaja kysymys, mistä varmasti voidaan poristaa tässä illalla pitempäänkin. En siihen niin kuin lyhyesti osaa vastata muuta kuin, että se vaatii oikeanlaiset ihmiset. Se vaatii sellaisen tyypin, joka sitä johtaa, jolla on mielettömän hyvä visio ja ymmärrys siitä, että miten tämän kaltainen organisaatio toimii, jonka jälkeen se vaatii hiton hyviä tyyppejä siihen kaveriksi, jotka tietää, miten tehdään designia, tietää, miten nykyään koodataan, miten teknologia muuttuu, miten asiakaskäyttäytyminen muuttuu. Kyllä se ihmisistä lähtee. Tietysti niin kuin isot organisaatiot on haasteellisia tämmöisen toiminnan kannalta, koska tämä toiminta on sellaista, että tämä astuu ihmisten varpaille monella tapaa. Tämä saattaa kannibalisoida jopa omia liiketoimintoja. Ja sitten nämä tekemisen mallit ja käytännöt voi disruptoida sitä niin kuin emo-organisaatiota. Niin kyllä siinä aika paljon vaaditaan loppaustaitoa, että sen homman saa toimimaan. Ja Mikko Mäkipää, semmoinen kysymys, että miten te asetatte näitä metriikoita tässä matkalla? Mistä te tiedätte, että joku evidenssi, mitä te keräätte, on niin kuin hyvä, tai onko teillä jotain niin kuin työkalupakkia tai muita keinoja, mitä te voitte soveltaa, kun te arvioitte sitä, että joo, onko testi antanut hyviä tuloksia? Riippuu aina, missä vaiheessa ollaan menossa, mutta yleensähän tämmöinen, jos ajatellaan niin kuin esimerkkinä joku mobiilisovellus, niin meillä on olemassa jotkut business-tason metriikat, niin kuin ylätason metriikat, mitä me pyritään tällä saamaan aikaiseksi. On se sitten niin kuin uusia asiakkaita tai niin kuin jotenkin lisää niin kuin aktiivisia asiakkaita, jotka käyttää sitä tosi aktiivisesti. Tai, että on tämmöinen joku ylätason metriikka, ja sitten siihen täytyy sitoa niitä metriikoita, mitä me pystytään keräämään käytöstä. Esimerkiksi mobiilisovelluksen käytöstä pystyy nykypäivänä keräämään aivan todella kattavasti kaikenlaista ymmärrystä, session kestoja ja kaikkea tämmöisiä. Ne täytyy sitten sitoa niihin ylätason metriikoihin ja katsoa, että minkälainen vaikutus jollakin uuden ominaisuuden releaseoinnilla on niihin ylätason metriikoihin. Siis näin ideaalimaailmassa. Että totuus on tietysti aina tarua kummallisempaa, mutta vai miten se meni. Mutta siis, joo. Sieltä ylhäältä täytyy asettaa tavoitteet, bisnestavoitteet, ja sitten täytyy miettiä, että millä me mitataan niitä niin kuin ominaisuustasolla, palvelutasolla. Kiitoksia. Annetaan pienet aplodit Jussille erittäin hienosta esityksestä. Mulla on ainakin listassa noin about 10 kysymystä, mitä mä kysyn Jussin kanssa, että joudutte jono menemään ennen kuin mä pääsin kysymään kaiken. Me ollaan Jussin kanssa vanhoja työkavereita, ollaan siis mietitty paljon tulevaisuuden innovaatioita ja puhutaan paljon samoista asioista. Mutta se tästä aiheesta, joten päästetään seuraavaksi lavalle Mikael Nylund, joka varmasti kertoo, mistä on seuraavaksi luvassa. Kyllä vaan, kiitos Arto. Mä oon siis Mikael Nylund, mä vedän
Meidän Goforella johdon neuvonantopalveluita ja meidän missiomme on auttaa meidän asiakkaita tässä digitaalisen transformaation läpiviemissä yrityksissä. Seuraavaksi meille tulee kertomaan tietohallintonäkökulmaa näihin kysymyksiin, mistä tässä on pyöritelty tänään, niin Sari Torkkola Patrialta. Sarin kirja Lean asiantuntijatyön johtamisessa on koska muistaakseni tullut ulos 2015. Viime jouluna, joo. Niin justi. Kolmas painos meneillään ja tällä hetkellä on finaalissa Suomen ekonomien paras yrityskirja kilpailussa. Sitä saa käydä äänestämässä mielellään. Se on erinomainen kirja, voin taata, mä oon sen itse lukenut ja tiedän, että yleisössäkin on jokunen ihminen, joka on sen lukenut, jonka kanssa ollaan asiasta keskusteltukin. Mutta sen pitemmittä puheitta oikeastaan, niin tervetuloa Sari. Joo, kiitos. Ole hyvä. Tietohallintoa ja Lean-asioita. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Niin ei tarvitse pelätä kompastun, kun mä kiitos. Olen Sari Torkkola ja Patrian tietohallintojohtaja. Ja kirja syntyi oikeastaan tästä, kun edellinen puhuja sanoi, että sinne astuu varpaille, kun rupeaa muuttamaan toimintamalleja, niin siitä syntyi sitten kirjakin lopulta siitä kokemuksesta. Ja siitä haluan tänään puhua, eli jos ei mitään muuta, niin mikään ei muutu. Tämä otsikko, mistä minua pyydettiin puhumaan, tulevaisuuden tietohallinto liiketoiminnan uudistamisen mahdollistajana ja vielä kysymysmerkki, herätti minussa vähän ristiriitaisia tunteita. Mä olen vuonna 1987 aloittanut tietotekniikan opiskelun Tampereen yliopistossa yliopistossa Hervannassa ja sinne oli edellisenä vuonna perustettu TITE, tietotekniikan koulutusohjelma. Mä olin siis toista vuosikurssia siellä ja silloin olisi voinut olla tällainen aihe, että kun täällä ollaan, niin tietotekniikka muuttaa maailmaa ja on hienoa olla siinä mukana. No, 30 vuotta myöhemmin edelleen on tarve julkisesti pohtia asiaa. Onko ne henkilöt, jotka yrityksissä tai julkishallinnossa on tietotekniikka-alalla, niin olisikohan heillä jotain annettavaa liiketoiminnalle? Opslaan, joo, tämä on tosiaan aika nopea. No, hetkinen, missä mennään? Otetaan alusta. Joo, ja mä ymmärrän sen siitä näkökulmasta, että jos nyt katsotaan tulevaisuuteen, niin tähän asti ollaan sitä tietotekniikkaa otettu sinne organisaation sisään ja tehostettu toimintaa. Ja se on ollut semmoista sen saman vanhan automatisoimista ja tekemistä ehkä sitten tehokkaammin. Tulee juonipaljastuksia. Ja tänä päivänä niin tulevaisuus, siis nähdään jo, että hetkinen, meidän pitäisi tarjota tietotekniikkaa meidän asiakkaille ja luoda sellaisia tietoteknisiä systeemejä, jotka on niin kuin asiakkaiden tuotannossa ja järjestelmissä ja globaalisti ja ympäri maailmaa, ja sitten niitä pitäisi hallita, ylläpitää ja analysoida dataa, ja niin kuin, että ei tämä olekaan enää tämä meidän sisäinen juttu. Sitten meillä on tietohallinto. Kohta täytyy käydä ilman kalvoja. Miten tämä toimii? Nyt mä en pääse taaksepäin. Kuinka nopea tässä pitää olla? Tietohallinto. Olkoon nyt tossa. Mä oon ollut 10 vuotta tietohallintojohtaja. Seurannut tietohallintojen kehitystä. Ja mä ymmärrän kyllä sen, että jos nyt katsotaan tämän päivän tietohallintoa, mä oon jutellut paljon kollegoiden kanssa tämän 10 vuoden aikana, ja tietohallinnostahan tyypillisesti ajatellaan, että se on se ei palvele, se on liian hidas, kaikki muutokset kestää ihan liian kauan, että just kun on niitä ideoita, niin kestää ihan tosi kauan, että ne koskaan näkisi päivänvaloa. Ja sitten kallis, että tietotekniikkakustannukset on aivan liian korkeat ja ne kasvaa koko ajan. Tämä on niin kuin se hyvin yleinen ajatus tietohallinnoista.
Ja sitten jos sä oot töissä siellä tietohallinnossa, niin tuntuu siltä, että kaikki ongelmat halutaan ratkaista sillä, että ostetaan jotain uusia järjestelmiä ja koko ajan vaatimukset kasvaa ja tietotekniikkaa tulee ikkunoista ovista sisään ja työkuorma on ihan valtava. Eikä arvosteta. Ja sitten liiketoiminnassa saattaa olla ihmisiä, jotka ajattelee, että ei niiden nörttien kanssa, eihän niitä edes ymmärrä, mitä ne puhuu. Ja niin kuin samaan aikaan on niin kuin sellainen aliarvostettu olo. Niin nyt sitten, jos tämä on se meidän nykytila, se tietohallinto, ja sitten tuolla on se visio, että asiakkaatkin on meidän tietotekniikisten järjestelmien piirissä, niin on siinä välissä aika iso käppi. 5 vuotta sitten mä lähdin muuttaa omaa johtamismallia ja lähdin tosiaan soveltaan liinajattelua. Ja jos mä nyt katson tätä probleemaa, niin kuin liinjohtaja analysoisi, että mitä tällaisessa tilanteessa voi tehdä tai voiko tehdä mitään. Niin, siinä ajattelumallissa katsotaan, että okei, tunnustetaan tosiasiat, lähtötila on tämä, pyritään ymmärtämään lähtötila mahdollisimman hyvin, ja sitten muodostetaan se visio, minne halutaan päästä. Ja se keino ylittää tämä matka nykytilasta tavoitteeseen on sarjakokeiluja. Täällä on nykyään monta rakasta nimeä. Äsken tuli palvelumuotoilu ja se funnel oli tätä. Se voi olla Demingin PDCA tai PDSA-kehässä. Se voi olla kokeilukulttuuri, ketterät menetelmät. Monta sanaa nykyään jo kuvaa sitä, että tehdään sarja nopeita kokeiluja, opitaan niistä. Ei tiedetä. Eli niin kuin matka lähtötilasta tulevaisuuteen ei ole suora viiva, vaan se on hyvinkin mutkainen, eikä sitä voi suunnitella täsmällisesti muuta kuin se, että me haluamme lähteä tuohon suuntaan ja me kokeilemme, opimme sen matkan aikana. Mutta mä ymmärrän, että sit joku voi ajatella, että onko tämä niin kuin kuitenkin tämä lähtökohta, että maksaako vaivaa lähteä tuosta pisteestä etenemään. Että miksi tietohallinto yleensäkään tarvitsee ottaa mukaan edes tähän matkalle. Nyt jos ajatellaan sitä IoT-stäkkiä tai digitalisaatiota, sitä haavekuvaa, että nyt me lähdetään tietotekniikkaa levittämään asiakkaille. Ja otetaan askel taaksepäin ja mietitään, että okei, mitä osaamisia me tarvitaan? Missään nimessä kaikkea, mitä on, niin ei ole siinä firmassa. Ja riippumatta millä kustannuspaikalla eri ihmiset on, niin siellä tietohallinnossa todennäköisesti on ainakin jotain niitä osaamisia, mitä tarvitaan siinä tulevaisuuden kuvassa. Ei kaikkia, mutta jotain. Tietohallinnoissa tyypillisesti on jo jouduttu tänä päivänä ratkaisemaan sellaisia ongelmia kuin logistiikka, eli miten toimitetaan työasemia, puhelimia, softaa eri puolille maailmaa ihmisille nopeasti, jos joku rikkoutuu, miten se tehdään. Tietoturva-asiat on ratkottu. Etähallinta, jos sä toimitat softaa asiakkaalle, miten sä teet päivityksiä sinne ilman, että tulee häiriöitä. Nämä on aivan peruskauraa ja ne työtavat, toimintamallit ja se riskien hallinta, mitä pohditaan, niin sitä osaamista löytyy. No yleensäkin tietoliikenne. Käyttäjätuki, sinällä mielenkiintoinen, että jos ajattelette, että ette ole tyytyväisiä nykyiseen helppariin, niin kuvitteletteko, että jos te rupeatte tarjoamaan asiakkaallenne palvelua, niin sitten jotenkin tyhjästä joku osaisi tehdä paremman. Että kyllä se semmoinen, niin kuin miten asiakasta palvellaan, kun on tuolla ympäri maailmaa ja ottaa yhteyttä niin tehokkaasti, niin sellainen käyttäjätuen työtavat, työkalut ja kaikki, niin sitä osaamista voi löytyä omasta talosta. No yleensäkin sitten
laitteista, softista, lisensseistä, käyttöoikeuksista ja siitä, miten tehdään sopimuksia ja verkotutaan IT-alan toimijoiden kanssa, koska sinne tulevaisuuteen ei pääse yksin, vaan pitää löytää kumppaneita. Minkälaisia sopimuksia kannattaa tehdä? Eli sieltä voi löytyä, jos oletetaan, että ei ole niin paljon rahaa, että voi mennä kaiken hakea jostain ulkoa, vaan olisi hyvä olla omastakin organisaatiosta siemeniä, hyviä tyyppejä, jotka tuntee jo taloa ja joilla on tiettyjä osaamisia, mitä siihen tulevaisuuden vision tarvitaan. Tämä on kyllä nyt. Okei. Organisoitumisesta. Tyypillinen tämän päivän organisaatiokuva. Ja tämä on se yksi syy, miksi tuntuu, että astutaan varpaille, kun lähdetään tekemään muutosta. Eli meidän nykyinen johtamismalli on tullut General Motorsilta noin 100 vuoden takaa. Siitä kasvoi maailman suuri ja menestyneen yritys. Ja ne ratkaisi sen sillä, että pilkotaan monimutkainen organisaatio omiin funktioihin. Ja jokaista palasta, kun johtaa erikseen, niin sitten se kokonaisuus toimi. Siitä tuli niin iso ja menestyvä, että kaikki halusi kopioida sitä samaa mallia. Ja sen takia tietohallintokin on siellä sitten yksi tukifunktio siellä muiden joukossa, jota ajatellaan, että se on oma itsenäinen ja pysyykö siellä omassa laatikossaan. Yhteistyö rajoittuu sitten tällaisiin niin kuin muidenkin yrityksen funktioiden kanssa. Mutta tietotekniikka ei kunnioita tällaista organisaatiota. Tietotekniikka on systeemi, niin kuin Henrietan esityksessä oli jo systeemiajattelua. Se menee yli näiden funktioiden ja kun jossain muutetaan jotain, se aiheuttaa häiriötä toisille. Ja se aiheuttaa ristiriitoja tässä meidän nykyisessäkin jo maailmassa, kun tietotekniikkaa on niin paljon ja sitä ei pysty johtamaan siiloissa. Pitäisikö meidän tehdä niin, että mä sanon sulle aina, että nyt seuraa. Jes, se on paljon parempi. Kiitos. Elikkä, kun päästään siihen systeemiajatteluun, niin sen sijaan, että pilkottaisiin ongelma pieniin palasiin ja yritettäisiin jokaista johtaa erikseen, niin systeemiajattelussa lähdetään siitä, että jos halutaan systeemiä muuttaa tehokkaammaksi, niin pitää parantaa vuorovaikutusta niiden osien välillä. Ja sen takia se tehokkaampi organisaatio näyttääkin verkostolta eikä sellaista hierarkialta. Mutta tämä ei tarkoita pelkästään oman talon sisällä, vaan myös toimittajia ja ihmisiä ja kumppaneita siellä ulkopuolella. Eli sen sijaan, että esimies tai johtajat johtaisi alaspäin, niin luodaan sopivia tiimejä ihmisestä, jotka ovat eri osaamisalueilta ja luovat yhteistä tilannekuvaa ja kehitystä. Ja siitä syntyy jotain paljon tehokkaampaa. Mutta tämä ei synny itsestään, vaan sitä pitää johtaa, organisoida ja varmistaa, että se verkosto toimii. Tämä ei ole siis tämmöistä vapaamuotoista, vaan tämä on uusi tapa organisoitua. Eli samasta asiasta vähän toisenlainen kuva, eli erilaiset osaajat, oli ne HR-osaajia, designereita, tietotekniikka-ihmisiä, on ne sitten sieltä tietohallinnosta ja sitten niitä kumppaneita. Ja tänä päivänä, kun Suomessakin on näitä tietotekniikka-osaajia yrityksissä, siis näissä IT-alan yrityksissäkin, niin rajallinen määrä. Ja jotta voisi rakentaa sen vision, niin ne on tiettyjä henkilöitä, niillä on kasvot. Ja jos et sä pysty luomaan henkilötason suhteita näihin tyyppeihin, niin ne ei ehkä halua olla siinä sun projektissa, vaan ne menee jonkun toisen asiakkaan projektiin. Ja sen takia tämä, että rakentaa sitä tulevaisuutta, niin tämmöinen verkottunut
ja luottamuksia rakentava verkosto on paljon tehokkaampi tapa tehdä yhdessä töitä ja varmistaa, että se oma visio voisi toteutua. No sitten toinen on optimoiminen. Eli mennään eteenpäin. Eli siinä samaisessa General Motorsin sitä on myös tullut se idea, että voi johtaa numeroilla. Eli jos kaikille näille palasille antaa budjetin ja sitten seurataan vain numeroita, niin sitten koko orkesteri on niin kuin hallinnassa. Mutta systeemiajattelussa on myös tällainen teoria, että systeemin optimi ei ole sen osien optimien summa. Eli vaikka kaikki palaset olisivat budjetissa, niin se systeemin tulos ei ole paras mahdollinen, sitä pitäisi ajatella niin kuin sieltä asiakkaan näkökulmasta päästä päähän ja optimoida näiden tiimien läpi sitä tulosta. Ja tämä on juuri se todella hankala juttu, kun vastuut ja on jaettu sillä hierarkisella mallilla ja sitten pitäisi lähteä optimoimaan yli. Mutta tämä on ehkä se mun visiokuva siitä tulevaisuuden. Tämä ei nyt ole enää tietohallinto, vaan siinä on se palvelu, joka lähtee täältä myynnistä, markkinoinnista, muotoilusta. Sitten sitä kehitetään ja sitten toimitetaan. Niin kaikissa vaiheissa on tällainen eri osaajien tiimi, joka kehittää, tuottaa sitä ja optimoidaan niitä euroja koko sen palvelun läpi, eikä tiimeittäin. Johtamisesta. Me vaan eteenpäin, katsotaan mitä mulla oli siellä. Joo, eli vielä yksi näkökulma sitä systeemiajattelusta. Eli jos me ajatellaan sitä meidän nykyistä organisaatiota systeeminä, joka siis sisältä on todennäköisesti organisoitu tällä hierarkisesti, ja sitten sinne tulee asiakkaan pyyntöjä ja he joskus saavat jotain sitten, heille toimitetaan palvelua tai tuotteita. Ja tämän systeemin muuttaminen sellaiseksi, että se menisi kohti sitä visiota, vaatii johtamista, johtajien toimenpiteitä. Eli vielä yksi systeemiajattelun periaate, että vaikka siellä olisi kuinka hyviä tyyppejä siellä firmassa töissä, mutta jos se systeemi ei tue sitä, niin se yksittäinen tyyppi ei pysty sitä muutosta tekemään tai samaan aikaiseksi. Eli nyt tässä edellinen puhuja, niin siellä oli sitten luotu semmoinen startup, jossa oli luotu tavallaan uudenlainen systeemi, jossa sitten oli onnistuttu tekemään asioita uudella lailla. Mutta on toivottavasti muunkinlaisia tapoja. Mutta joka tapauksessa sitä systeemiä pitää muuttaa, jos haluaa tehdä jotain uutta, ja se on johtajan tehtävä. On 6 eri vipua, mistä systeemiä, jos haluaa muuttaa, mistä voi vääntää. Miten sitä mitataan? Mitä tietoja, mikä on niin kuin tietojen, jos meillä olisi tehdastuotanto, niin tuossa systeemissä jalostettaisiin materiaaleja. Mutta kun me ollaan tämmöisessä digitalisaatioasiantuntijasysteemeissä, niin siinä jalostetaan tietoja. Eli se, kuinka tehokas se systeemi on, riippuu siitä, että kuinka saadaanko ne tiedot, on kuinka laadukkaita ne on, missä ne on ja niin poispäin. Eli onko se tiedot on niin kuin tärkeä raakamateriaali. Ihmiset tietysti, minkä verran, mitkä osaamiset ja niin edelleen. Ympäristö aiheuttaa häiriöitä tähän systeemiin. Kaikki toimintamallit, politiikat, käytetäänkö lean startup-menetelmiä vai käytetäänkö vesiputousmallia. Ne on juuri tällaisia menetelmiä, toimintamalleja, jotka vaikuttavat siihen systeemin suorituskykyyn. Ja sitten yleensäkin mitä työkaluja käytetään, mutta hyvin usein näissä kuvioissa ne työkalut on tietojärjestelmiä. Ja sitten Deming, joka on yksi guru Toyotan ihmeen takana, on sanonut, että joka tätä systeemiajattelua nimenomaan puhunut sen puolesta, että yleensä väännetään vain tästä yhdestä vivusta, eli ihmiset. Että lisää ihmisiä tai ihmisillä on huono asenne
tai pitäisi motivoida tai jotain. Että jos sulla on vaan tuo yksi vipu, millä yrität muuttaa systeemiä, niin saat vaan 5% lisää suorituskykyä. Jos sä käytät näitä kaikkia kuutta vipua, niin saat 95% lisää suorituskykyä systeemiin. Eli muistutuksena vielä, että jos ajatellaan, että ollaan siellä lähtötilanteessa, missä me tänä päivänä ollaan, niin, ja halutaan siihen visioon, että me aletaan rakentaa ja toimittaa palveluja myös meidän asiakkaille ja saamaan uutta liiketoimintaa ja rahaa tietotekniikan avulla, niin se matka sinne on sarja kokeiluja. Osa epäonnistuu ja sitä kutsutaan oppimiseksi. Ja sitten osa onnistuu, jolloin tiedetään, mikä on sitten se seuraava kokeilu, mitä halutaan tehdä. Eli mä haluaisin muotoilla tämän mun otsikon nyt tässä lopuksi vielä vähän uusiksi. Eli ensinnäkin vetäisin yli tuon sanan tulevaisuuden tietohallinto, koska sellaista ei ole olemassa. Meillä on vaan tämä nykyinen ja siitä voi lähteä kehittämään askel askeleelta tai jotain uutta. Ja eikä se niin kuin uudistuminenkin tule vaan sillä yhteistyöllä ja tekemisellä. Kiitos. Kiitos, Sari. Kiinnostava kokonaisvaltainen kuva siitä, miten sä ilmeisesti niin kuin lähinnä omien kokemusten perusteella oot sitä työtä siellä Patrialla tehnyt. Sä et nyt maininnut liiniä menetelmänä tuossa millään lailla sun esityksessä. Onko se niin kuin oleellinen osa ollut sulla tätä tekemistä? Siis systeemiajattelu on yksi tärkeä osa-alue liinissä. Tämän tyyppinen tapa johtaa ja ajatella niin on saanut huomattavasti parempia tuloksia kuin sillä hierarkisella perinteisellä mallilla. Eli on kustannustaso alentunut, palvelut on nopeutunut, työtyytyväisyys parantunut. Et kyllä mä olen sitä mieltä, että tämmöinen niin kuin lean-johtamismalli sopii asiantuntijatyöhön huomattavasti paremmin kuin semmoinen perinteinen malli. Joo. Kysymyksiä Sarille. Joo, täällä vanha tietohallintojohtaja, nyt jo eläkkeellä, luojan kiitos, kysyi tämmöisen ikuisuuskysymyksen. Osa vastausta on kyllä näkyvissä jo täällä kalvolla, kun sä muutit tuota otsikkoa, mutta kysymä tällä ei näin. Se voi kysyä kahdella tavalla. Kysyn ensin näin päin, että tietohallinnosta vastaava henkilö tai toimija, onhan sitten CIO tai CDO tai jotain mystistä lyhennettä käyttäen, niin kuinka korkealla hänen pitäisi organisaatiossa olla, että tämä homma toteutuu, niin kuin tuossa kalvolla kerrot? Pitääkö hän olla johtoryhmässä, voiko hän vaan pälyillä siellä kirjanpitäjien ja muiden siivoojien ja muiden tukitoimintojen ohella, niin kuin usein on? Eli sama voi kysyä niin, että sun mielestäsi, onko tietohallinto tukitoiminto, niin kuin kerran tuossa sanoit, vai kehitystoiminto? Kumpi toiminto se on? No, mä ajattelen niin, että tietotekniikka tulee olemaan osa sitä toimintaa. Ja semmoinen, niin kuin, se tukitoimintosanahan tulee sieltä vanhasta mallista, että pitää saada joku laatikko, mihin toi porukka pistetään. Niin jos saadaan muutettua verkostoitunemmaksi, niin se, tavallaan se kysymys häviää. Mutta se, että missä niin kuin organisaatiotasolla, niin koska vain johtajat voi muuttaa systeemiä, niin mitä ylempänä on, sitä isomman muutoksen saa aikaiseksi. Systän Kari tuolta Tampereen tekstiyliopistolta siellä omista tuotannon proffana. Kysyisin nyt sulta, kun hyvä tilaisuus, kun aika moni tuotekehitysorganisaatio puhuu, vaikka ei ymmärräkään, paljon tämmöistä termistä kuin DevOps. Nyt on pitäisi kysyä, että mitä se näyttää tietohallintojohtajan mielestä, mitä se on ja onko siinä järkeä?
Eli DevOpsihan saatan nyt yksinkertaistaa, mutta sehän on oivallus siitä, että nämä kaksi ihmisryhmää tekisivät paremmin töitä, jos ne juttelisivat keskenään. Eli se on niin kuin toi keltainen ja oranssi tuossa. Mutta siitä porukasta puuttuu vielä se liiketoiminta-ihminen, ehkä myynti ja markkinointi. Aika moni vielä puuttuu, että sehän on juuri tämän alku, mutta siinä on vasta kaksi porukkaa laitettu yhteen. Että ei se vielä riitä, mutta hyvä alku, mutta tätähän se on. Sitten taisi olla vielä kysymyksiä. Joo, Olli Nylander Valvirasta, valvova viranomainen. Okei. Mä kysyisin sulta, Sari, mä oon lukenut sun kirjat ja muut läpi ja arvostan niitä hyvin, hyvin korkealle. Mutta semmoinen ongelma, mikä mä oon havainnut työurani aikana, on se, että jotain asioita joudutaan tekemään niin, että niitä hankitaan ulkopuolelta. Tehdään isoja hankintoja, kilpailutuksia ja muuta. Ja siinä mä näen kyllä haasteita siinä, että miten se verkostoituminen tapahtuu sen ulkoisen palveluntuottajan ja sen palvelun, joka ostaa sen palvelun ja sen hankkeen tai projektin. Ja tämä on niin kuin mun mielestä sellainen asia, josta voit pitkästikin puhua, mutta ihan lyhyesti kysyn sulta, miten sä sen tähän kokonaisuuteen sovit. Joo, mä oon nähnyt tässä sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana 7 sellaisen mielenmallin hieman muuttumiset. Vielä sanotaan 7 vuotta sitten oli sellainen ajattelumalli, että me ostetaan palvelua tuolta ja sitten se on niin kuin se sopimus, joka on se yhteistyö, niin kuin kuvaa sen yhteistyön ja sitten juodaan kahvia 4 kertaa vuodessa ja katsotaan joku slaidi, missä on jotain kuukausikeskiarvoja ja juu, hyvin menee varmaan. Ja tänä päivänä mä näen, niin kuin siis, kun juttelen kollegoiden kanssa ja toimittajien kanssa, että halutaan, että ihmiset, nämä henkilöt eri yrityksistä on samoissa tiloissa, tapaa päivittäin, juttelee ongelmista, näkee samat mittarit, jotka on päivätason mittareita. Eli ei haluta, yritetään häivyttää näitä yritysten rajoja. Ja sitten halutaan luoda luottamuksellisia suhteita ihmisten välillä, jotta ne sitoutuisi niin kuin toisiinsa ja siihen tavallaan siihen yhteiseen tavoitteeseen. Se on ihan älyttömän iso muutos, että ei ollakaan enää mehneä ja te palvelette meitä ja se on teidän juttu ja me vaan odotetaan täällä, että te teette, kun me kerran maksetaan teille. Että niin kuin ymmärretään, että ollaan sillä lailla samassa systeemissä, että kumpikin voi vaikuttaa siihen lopputulokseen, mutta eri keinoin. Ja jos molemmat vaikuttaa, niin tulokset saadaan nopeammin. Niin tämmöisen mä näen tämmöisen ajattelumallin muutoksen, mutta se on tietysti vaikea. Vielä ehdittäisi yksi kysymys, jos jollakin on vielä. On. Joo. Aha. Eli Leena Salmi Airdin myynnistä ja markkinoinnista. Mulla jäi vahvasti resonoimaan tämä ajatus siitä, että huono systeemi päihittää aina hyvän tyypin ja että hyvä johtaja pystyy sitten muuttamaan sitä. Mutta eikö tämä hyvä johtaja ole myös hyvä tyyppi? Et viittaat sä sillä huonolla systeemillä huonoon organisaatioon? Vai mikä siinä on, että eikö tämä hyvä johtaja pystyy muuttamaan huonoa systeemiä ajattelu tue ennemmin sitä hierarkista organisaatiota kuin sitä verkostoa? Eli sitä, mitä tarkoitan systeemillä, oli ne 6 vipua. Eli siellä voi olla, että muutetaan linjauksia, päätöksiä, varmistetaan tiedonlaatu ja saatavuus. Ja tietysti ihmisten osaaminenkin on yksi. Johtajakin on tietyllä lailla osa sitä systeemiä. Elikkä, no joo, sanon näin päin, että jos haluaa tämmöisen tietoteknisen systeemin, jota myydään asiakkaille, tehdä tehokkaaksi, niin kannattaa valita sellainen johtamismalli, joka on siinä paras, ja se hierarkinen sitä ei ole. Että voi sitä yrittää silläkin, mutta jos joku toinen menee, ja perustaa sen Lean Startup-tyyppisen OP-läbin,
niin todennäköisyys, että se onnistuu, on suurempi, koska se organisointimalli, oppimisen nopeus ja kaikki ne niin kuin tukee toisiaan paremmin. Se systeemi on niin kuin siihen luontevampi kuin se hierarkinen malli. Niin, että tällä ajattelulla se muutos tulee ylhäältä päin, eikä sitten sieltä työntekijöiden kautta. Niin, eli jos halutaan sitä systeemiä muuttaa, siihen tarvitaan sitä johtoa. Mutta sitten, jos jokaisella on oma roolinsa siellä, sit jos, että voi olla, että se idea siitä hyvästä palvelusta ja se laadukkaan palvelun toteuttaminen, ja se varmasti tulee jostain muualta. Mutta tukeeko se systeemin ominaisuudet sitä tekemistä, siitähän on kyse, vai estääkö se sen? Nyt menee todella filosofiseksi, mutta mielelläni kyllä itse asiassa tästäkin puhuisin. Tiedän tunteen. Tiedän tunteen, koska on kai se itse tietohallintojohtaja, mutta puhuit tästä johdosta ja monesta muusta asiasta. Itse kanssa ollut tällä IT-alalla, mitä itse terminä en ymmärrä ollenkaan. Me tuon Tepan kanssa ollaan näitä ATK-miehiä. Ehkä me pysytään siinä termissä, mutta se mikä mua henkilökohtaisesti häiritsee hyvin paljon, on se, että aina kun ollaan menossa kasvuun päin, siis ylimalta kasvuun päin tässä maailmassa, aina meidän johto puhuu, että tietotekniikka tukee ja se mahdollistaa sun muuta. Ja aina kun me mennään alaspäin, niin aina tullaan sanoa, että leikkaa 10%, leikkaa 10%, leikkaa 10%. Se on niin kuin kyllä. Tietohallinto tuntuu olevan välillä jonkun sortin, anteeksi vaan tämmöinen termi kuin muoti-ilmiö. No, mä oon aivan varma, ja sitä on niin kuin omalle henkilöstöllekin sanonut 12 vuotta, että hei, tietotekniikka ei lähde tästä talosta mihinkään, että se on ainakin varma, että sitä tulee aina lisää. Se, että minkä niminen organisaatio tarvitaan, niin se voi muuttua. Mutta tämä oli juuri se, että kun se on nyt tässä nykyisessä tavanomaisessa johtamismallissa laitetaan yhteen laatikkoon ja sillä on budjetti, ja sitten se pitäisi optimoida se tietohallinnon budjetti ja kustannukset. Samaan aikaan nähdään, että jotta päästään tuohon visioon, pitäisi investoida tietotekniikkaa ja levittää sitä asiakkaillekin, niin tässä on ristiriita. Ja se tulee siitä tavasta johtaa numeroilla, joka on se, millä tänä päivänä toimitaan. Eikä sitä voi ihan isolla hypyllä vaihtaa. Mutta ehkä askelittain. Monet tietohallintojohtajat tulee johonkin tilaisuuteen ja sanoo, että tärkein asia, että onnistun tässä projektissa, on johdon sitoutuminen. Mä pidän sitä täysin turhana. Koska jos sä oot tietohallintojohtaja, sun pitää jallittaa se johto semmoiseen mutkaan, että se ei pääse koskaan karjaan. Hei, hyvä. Tämä keskustelu varmasti jatkuisi vielä pitkään, mutta meillä on tuossa kohta itse asiassa mahdollisuus sitä vielä paneelimuodossa jatkaa, mutta annetaan ensin aplodit vielä Sarille. Kiitoksia. Kiitos. Meillä pikkusen venytään aikataulu. Tehdään sillä, että pidetään pieni tauko ja jatketaan puolelta. Henrietta ja Jussi ja Sari on lupautunut mun kanssa tuleen tähän vielä keskustelemaan näistä aiheista. Otetaan myös sieltä yleisöstä sitten lisää kysymyksiä, että saa pohdiskella niitä ja pääsette niitä meidän viisaille esiintyjille vielä kysymään. Kiitoksia. Kiitos alusta. Se oli vähän. Voit käyttää ihan samaa. Siinä on vain joku mute päällä. Niin ei.
Joo, me varmaan jatketaan ohjelmaa ja niin kuin lupailin tuossa ennen taukoa, niin viisasten raatimme on kokoontunut tähän niin kuin paneelikeskusteluun ja lupailin myöskin, että on mahdollisuus tässä jatkaa tätä keskustelua ja esittää kysymyksiä, kommentteja ja mielipiteitä sieltä yleisön puoleltakin ja näin on. Eli huitokaa semmoisissa kohdissa, kun tuntuu, että haluatte jotakin sanoa, niin koitetaan ottaa siihen väliin sitten yleisökommentteja. Meillä on tässä ollut tämä niin tulevaisuuden Suomi ja Suomi 2030 -teema tässä tänään, niin mä ajattelin, että lähdetään liikkeelle siitä, että puhutaan tästä tulevaisuudesta, puhutaan tulevaisuuden ennustamisesta ja ennakoimisesta. Me eletään nyt aikaa, kun teknologia kehittyy eksponentiaalisesti ja se teknologian kehityksen niin kuin näkeminen on aika hankalaa tällä hetkellä ja tuskin se tulee niin kuin helpommaksi koskaan muuttumaan, ellei nyt jotain tekoälyennustajia kehitetä, mutta miten ajattelette panelistit tästä tulevaisuuden ennustamisesta, tulevaisuuden ennakoinnista, mikä merkitys sillä on tämän päivän yrityksissä ja muissa organisaatioissa, kuinka hyvin pitää nähdä se 2030 tai edes 2025? Henrietta aloittaa. No ehkä teknologia kiihtyy niin lujaa vauhtiin, että niin kuin meidän yksi Maikka, joka on kirjoittanut monta niin kuin tutkimusta Ray Kurzweilin kirjoihin ja kaikki muuta tällaisia, niin se sanoi, että mitä enemmän mä tutkin vaikka automatisaation vaikutuksia työmarkkinoihin, niin sitä vähemmän mä tiedän. Että oikeasti ne ihmiset, jotka sanoo, että ne pystyy ennustamaan jotain, niin ei kyllä pysty. Mutta musta tuntuu, että ehkä jotenkin yrityksissä pitäisi muistaa se joku oma missio ja se on strategia, että strategia ei ole niin kuin to-do-listi tai niin kuin Steve Blank sanoi, vaan se on niin kuin joku sellainen asia, mitä kohti sä ehkä meet. Vähän niin kuin sä puhuit tuossa, että joku sellainen tähtäin, mihin halutaan. Ja sitten totta kai, jos niin kuin olosuhteet muuttuu tai jos nähdään, että okei, teknologia kehittyykin tonne suuntaan, niin sitä voidaan muuttaa sitä targettia sitten, että okei, nyt kävikin näin, niin nyt tehdäänkin näin. Että, mut. Eli sen sijaan, että strategiatyössä yritettäisiin jonkinlainen niin kuin 2030 maali maalata, niin tehdäänkin siitä semmoinen niin kuin ympäristöä seuraava ja niin kuin oppiva systeemi ja niin, mukaudutaan. Ehkä silleen, no Pilaksossa on sellainen niin kuin yrityshautomo, jonka slogan on, että make something people want. Että tee jotain hyödyllistä tai sellaista, mitä ihmiset haluaa. Niin ehkä se pitää niin kuin enemmänkin mielessä kuin se, että tai sitten niin kuin totta kai, että siihen ympäristöön miettii, että mikä sopii siihen, mutta anyway, että tekee jotain sellaista, mistä on hyötyä, niin kyllä sillä varmaan kysyntää. Niin, ja sitten kun miettii sitä, että mitä se ennustaminen itse asiassa on, että periaatteessa tuo, mitä mä tuossa esitin ja kerron niin kuin meidän työtavoista ja semmoisesta niin kuin kokeilevasta kehityksestä, niin sehän periaatteessa on jo jonkunlaista niin kuin tavallaan ennustamista, että me haetaan niitä suuntia. Ja ne on kaikki kokeiluja, se ei ole mitään tuotekehitystä sillä, että nyt meillä on tässä tällainen tuote ja me kehitetään tätä, vaan se on joku kokeilu, mikä voi päättyä johonkin. Että se, niin kuin, se on, mä oon joskus käyttänyt sitä sanaa, että vähän niin kuin meidän tehtävä on tavallaan virvelöidä tulevaisuuteen ja sitten niin kuin katsoa, että tuleeko siitä virvelistä jotakin niin kuin takaspäin. Että kokeillaan joku lähtö, katsotaan mihin asti se menee ja ei mennyt tohon, miksi ei, no entäs tonne. Että sekin on semmoista eräänlaista ennustamista, ja kun sitä tehdään tuolla tasolla, että pystytään oikeasti, että meilläkin on niin kuin se organisatorinen vapaus tehdä sitä niin kuin open sisällä, niin on sekin ennustamista. Mä en niin kuin unohtaisi sitä tärkeyttä kanssa, että jos on joku niin kuin, tavallaan, että ei pelkästään yksi tuote, mitä halutaan tehdä, vaan niin kuin ehkä kokonainen firma, niin pitää myös muistaa silleen, että okei, että nyt ollaan selkeästi menossa siihen suuntaan, että koneoppiminen kehittyy, tai selkeästi menossa siihen suuntaan, että ilmastonmuutos tulee vaikuttaa isosti maailman niin kuin kaikkeen, niin silloin ei pidä niin kuin myöskään olla huomioimatta niitä ulkoisia isoja faktoreita, jotka on niin kuin selkeästi niin kuin tieteellisesti todistettu ja niin kuin mitkä on tapahtumassa. Joo, eli samaa mieltä. Eli nimenomaan ehkä se tulevaisuus on varmasti erilainen kuin tänä päivänä. Ja varmasti ne lähtökohdat, mitkä nyt on, ei toimi. Niin tärkeintä olisi lähteä liikkeelle, lähteä kokeilemaan pienin askelin, miten se meidän organisaatio mukautuu, meidän business, meidän tuotteet.
ja sitä kautta sit ollaan jossain paremmassa paikassa silloin 2030. Mutta jos ajattelee, että tämä on hyvä, pysytään tässä, niin sitten voi käydä huonosti. Ehkä myös se, että mä uskon siihen, että sä voit vaikuttaa siihen, että millainen tulevaisuus tulee olemaan. Mm. Että jos miihäkitillä mä haluan, että muutkin kuin valkoiset kolmekymppiset rakentaa internettiä Silicon Valleyssä, niin silloin demokratisoidaan teknologiataitoja niin kuin kaikille. Ja silloin, niin kuin, jos sä pystyt vaikuttamaan vaikka 1% ihmisistä, jotka niin kuin rakentaa internettiä, niin se on jo aika paljon. Ja silloin sä niin kuin muokkaat sitä, että millaisessa maailmassa asut. Joo. Onko yleisöstä kommentteja tai kysymyksiä tähän tulevaisuuden ennustamisen teemaan? Saa palata siihen myöhemminkin, mutta jos ei tähän hätään, te nyt kaikki mun mielestä korostitte sitä, että sen sijaan, että niin kun pitää nähdä kirkkaasti se tulevaisuus ja rakentaa sitä kohti, niin pitää pikemminkin luoda semmoinen kyky, että reagoi niihin muutoksiin ja kyky uudistaa sitä organisaatiota. Mikä on se niin kun tärkein asia siinä? Mistä se homma lähtee? Niin, miten semmoinen organisaatio luodaan vai miten niin kuin ylipäätään toimitaan? Onko se organisaatiokysymys ensisijaisesti vai onko se joku muu kysymys? Niin, mun mielestä niin kuin siis kaikki lähtee oikeastaan siitä, että ihmiset pitää silmänsä auki. Et niin kuin oppimista, tietysti tiedostetaan kaikki, mitä megatrendejä on, miten maailma makaa, miten joku niin kuin asiakkaiden käyttäytyminen muuttuu, minkälaisia ne teknologiset muutokset on ollut, bisnesmallit, joku niin kuin jakamistalous, tämmöiset, niin kuin, kyllähän me näitä tietää, mutta sitten se, että minkälaisia vaikutuksia niin kuin ristiin siellä on, ja sitten tavallaan, että miten joku analogia, mikä toimii jossakin toisella, niin voisi toimia meidän toimialalla. Niin tunnistaa tämmöisiä rakenteita, mitkä voisi jollakin tavalla niin kuin tuoda ja soveltaa siihen meidän toimialaan. Mun mielestä se on monesti ollut mielenkiintoista, että mitä me on paljon mietitty tuolla kiihdyttämössä OP-läpissä, että miten niin kuin just joku tämmöinen jakamistalous, esimerkiksi vertaislainotus, tämmöiset asiat. Että tavallaan se trendi on niin kuin isompi trendi ja se on olemassa jo, mutta että miten me nähdään se meidän kontekstissa. No voisin. Kun tämä lean tulee, tai sitä enemmän sovellettu tuotantoon kuin asiantuntijatyöhön, niin sielläkin on kuitenkin sellainen periaate, että jos ihminen varoo, niin se ei voi olla kovin tehokas. Ja mun mielestä sopii hirveän hyvin myös asiantuntijatyöhön, että jos pelkää kertoa ideoita, pelkää muuttaa organisaatiota tai varoo, niin sitten kulkee aika hitaasti eteenpäin. Eli miten saisi niinku se, ja sitten miten sitä rohkeutta saa, niin tekemällä mahdollisimman pieniä kokeiluja. Niin sille. Ei ole kiva soittaa 200 asiakkaalle ja, niin. Ja kuulla, että sä oot väärässä. Tai että ne siistit jutut, mitä ajatteli puoli vuotta, että on tosi makeita, niin ei olekaan muiden mielestä. Mutta sitä se ehkä vaatii. Mä ajattelisin noista teidän puheenvuoroista, että siinä oli niinku pikkusen erityyppisiä tulokulmia siihen, että kuinka organisaatiosta tehdään muutoskykyinen. Sä Jussi puhuit OP-labista ja OP on tietysti niinku valtava organisaatio ja maailman suurin suomalainen pankki, mutta samalla mä niin kun siinä OP-lävistä olin kuulevinani, että se on semmoinen kuitenkin niin kun siinä mittakaavassa niin pieni ja erillinen, niin kun se on niin kun designattukin, niin kun erillinen yksikkö, joka tekee niitä kokeilua. Pystyykö sillä lailla muuttamaan OP-kokoisen organisaation, joka kuitenkin tulee, niin kun sä näytitkin, niin disruptoitumaan aika vahvasti? No kyllä se ainakin meillä on toiminut, että just kun aloitettiin Pivon tekeminen ennen kuin oli koko tämmöistä OP-läpiä, niin meitä oli 3 ihmistä ja nyt meitä on 90. Ja niitä projekteja ne on niin kuin multiploitunut. Ja samalla ollaan saatu silleen myöskin jonkunlaista niin kuin jalansijaa. Että tavallaan se, että kun onnistuttiin tekemään jotakin eri tavalla kuin mitä aiemmin on tehty, ja sitten tietysti riippuen, miten onnistumista mitataan Pivon kohdalla, ehkä nyt niin kuin just se bisnesmalli voi olla oma keskustelunsa esimerkiksi, mutta että käyttäjä tuntuu tykkäävä ja niin kuin luo arvoa selkeästi, niin se on luonut meille myöskin sitten vapautta tehdä ja niin kuin monistaa tätä tekemisen mallia, niin kuin siinä sanoi, että se niin kuin onnistumisen kautta me on saatu sitä jalansijaa tehdä näin. Mutta se, että niin kun tuollaisessa perinteisessä organisaatiossa, jos miettii esimerkiksi OP:n sitä muuta
tuote- ja palvelukehitystä, niin, niin ensinnäkin se teknologiapuoli ja se, että et järjestelmien koodaus on aloitettu joskus niin kuin 80-luvulla Cobolilla, että et innovoipa siihen päälle sitten täysin vapaasti jotakin, että saadaan sitä niin kuin design sprinttejä tehdä ja miettiä niitä konsepteja, mutta sitten se oikeasti, että miten sä niin kuin miten se realisoituu, niin onkin aivan eri kysymys. Kyllä se niin kuin vaatii jonkunlaisen erillisen oman itsenäisen hiekkalaatikon, missä pystytään tekemään vapailla teknologioilla ja niin kuin jotenkin ilman niitä lappuja silmillä sitä kokeilua. Miten se sitten lopulta niin kuin muuttaa sen organisaatio? Vielä Pivo ei kuitenkaan niin kuin ole se niin kuin OP:ta määrittelevä, se perinteinen pankkitoiminta ja ne 80-luvun softat on se OP:ta määrittelevä. Niin kuin. Niin, näin on. Ja tietysti niin kuin peruspankkipalvelut, niin ne toimii ja ne kuuluu toimia ja meillä on niin kuin hirveä määrä asiakkaita, että se täytyy pyöriä. Mutta se, että niin kuin sanoin, että me virvelöidään niitä juttuja, mitkä voi olla niitä suuntia 2 vuoden päästä. Että katsotaan, tuleeko jostakin liikkumisesta jotakin, mikä on nyt niin kuin Open Strategiaan linjattu 9 uudeksi osa-alueeksi, niin kuin liikkuminen ja asuminen ja terveydenhuolto, tämmöiset jutut, niin katsotaan, että mitä sieltä löytyy, ja se voi olla, että se onkin 3 vuoden päästä ihan eri painotus. Sari, sun esityksessä sä lähit siitä organisaatiomallista ja siihen sen verkosto- ja systeemiajattelun tuomisesta. Ja mun mielestä toi keskustelu yleisönkin kanssa rupesi menee siihen suuntaan, että se perinteinen hierarkia ei ehkä ole se innovatiivisin malli järjestää yrityksiä, ja ne ideat ei sieltä niin kuin nousee, niin voidaanko muuttamalla johtamista ja organisaatioita, voidaanko sillä lailla muuttaa organisaatioita tai yrityksiä uudistumiskykyisiksi? Kyllä mä uskoisin, että se on vaikea, ettei riko liikaa, kun se vanha on perustu johonkin ja se on hyvää bisnestä esimerkiksi, niin sitä ei parane mennä rikkoon liian isoilla liikkeillä, että mitkä ne on ne pienet askeleet, mutta että se semmoinen, just se verkostoituminen ja ihmisten niin kuin organisoituminen yli ihan yritysrajojen ja yli näiden yksikkörajojen ja funktiorajojen, niin sieltä rupeaa tulemaan sellaisia uusia ideoita, jotka ei ole sit niin riskialttiita toteuttaa, kun siellä on useamman eri osapuolen näkemyskin mukana, että hei, tämä on hyvä juttu, ja sitä sitoutumista. Että kyllä se on niinku, mutta kyllä se evoluutio varmasti täytyy olla, ettei riko sitä, mikä on niinku tervettä tänä päivänä. Toi yksi suomalainen johtaja nimeltä Morten Mikko sanoi aina, että culture eats strategy for breakfast, että se, millaisen toimintakulttuuri sä luot sun yrityksessä, niin se on kaikista tärkein asia, ja niin kuin sit tehty vaikka mitä tutkimuksia, että jos sulla on niin kuin vaikka pyöreä rakennus, missä on hienot ikkunamaisemat, niin ennen niin kuin pomot on istunut siellä yksittäisissä niin kuin toimistoissa, niin nyt ne on kaikki pomot siirretty sinne keskelle, ja sitten ihmisillä on vapaat työtilaa siellä ulkopuolella, niin se yhtäkkiä vaihtaakin kokonaan sen vaihdannan ja sen niin kuin hierarkisuuden niin kuin näköis, niin kuin pyramidit ja kaikkea muuta. En tiedä, siis ihan toisesta päästä voin kertoa kokemuksesta. Mä luulin, että on tosi siistiä, kun meidän firmassa ei ollut mitään struktuuria. Kaikki oli vaan up in the air ja sellainen sekamelska pallo. Niin sitten oli yhtäkkiä hirveän aha-elämys, kun tällaiset struktuurit toi hirveästi lisää toiminnallisuutta yhtäkkiä sinne toiseen päähän. Että ne helpottikin sitä elämää. Että just hallittavissa määrin ehkä. Mä just menisinkin sulta kysyä, että kun sä työskentelet niin kuin startupissa kumminkin, niin onko ne semmoisia malleja, tuommoinen niin kuin ilman struktuuria, onko se skaalattavissa niin kuin isompia organisaatiokokoja? No et sä, tai siis silleen, jos sä oot alle 6 hengen tiimissä, niin sä oot varmaan hirveästi struktuuria pyri luomaan, vaan niin kuin tavallaan vaan kahlii, niin kuin yrittää pysyä elossa ja niin kuin jotenkin kahlii niitä resursseja, että saa niin kuin testattua niitä omia hypoteesejaan tai niitä tuotteitaan niin kuin mahdollisimman nopeasti. Että kun startupin niin kuin perusasetelma on se, että se kuolee, niin sä yrität taistella sitä vastaan ja sitä aikaa vastaan, mitä sulla on annettu periaatteessa siinä koko ajan, että sä löydät jonkun toimintatavan, joka toimii tai jolla sä saat niin kuin ihmisiä kiinnostua siitä, että mitä sä teet,
toi on toki niin kuin puhutaan ehkä kuluttajastartupista tai jostain B2C-startupista, ei välttämättä jostain niin kuin geeniteknologiastartupista tai jostain muusta tällaisesta tieteelliseen pohjautuvasta. Niin, eikö siis mulla tuli vaan mieleen tuosta niin sun esityksestä, siinä oli hauska kuva siitä organisaatiorakenteesta, mikä oli niin kuin hämähäkin seitti taas sellainen, niin mikä niin kuin sun näkemys on siitä, että miten säkin tiedät, että miten se muutos ajetaan läpi, että jos mietit, että meilläkin on ollut tällainen pieni autonominen tiimi, ja sitten mä oon nyt kasvettu tosi isoksi jo, niin onko tähän olemassa jotain sellaista niin kuin mallia, tai miten se pitäisi tehdä? Mä oon vaan ollut siinä niin kuin mukana ja katsonut, kun se tapahtuu. Mutta. Mä olen juuri kysymässä tätä samaa asiaa. Kiitos. Niin, no siinä, jos puhun niin kuin tästä mun siis tietohallinnosta, niin siihenhän oli organisoitu perinteisellä tavalla. Eli oli esimiehet ja esimiehillä oli alaiset ja sellainen hierarkkinen malli. Ja jokainen tiimi toimi sen mukaan, kun kyseisen esimiehen oma tausta, oliko ekstrovertti vai introvertti ja mikä tuntui luontevalta, että pidettiinkö kuinka usein kokouksia vai ollenkaan ja mistä niissä puhuttiin. Ja se oli ihan ok. Mutta se, että seurasi se, että se esimies oli se tiedon vaihdannan pullonkaula. Ja se, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan ensinnäkin visualisoitu tilannekuva seinälle, jota päivitetään säännöllisesti, on se sitten päivittäin, viikoittain tai kuukausittain, riippuu kontekstista. Ja sen äärelle kokoontuu ne ihmiset, jotka tarvitsevat sen tiedon, sen snapshotin niin kuin siitä tilanteesta, riippumatta kuka niitä esimies on. Ja jolloin se, kun sitä tietoa saa, niin on kyky tehdä päätöksiä nopeammin itse. Ja on toisaalta fiiliset on mukana jengissä ja niin kuin mielekkäämpää se työ. Ja se niin kuin nopeutuu, kun se tiedon kulku on niin kuin varma, että se, niin kuin, vaikka sä et tänään tiedä, niin sä tiedät, että ensi maanantaina, kun meillä on aina se kokous, niin siellä mä kuulen viimeistään, tai mä kerron tai jutun muille siellä, tai siellä on tilaisuus kysyä. Eli visualisointi ja sitten se, sen äärelle säännöllisesti kokoontuminen rupeaa luomaan niin kuin uusia yhteyksiä ihmisten välillä. Mä sanon myös sen, että jos ihmiset on motivoituneet ja kokee omistajuutta tosta jostain niin kuin projektista, niin silloin, niin kuin, mikä on itse kantapään kautta huomannut, niin sitten kun poistaa niitä pullonkauloja sieltä, että ei tarvitse hyväksyttää asioita, ei tarvitse niin kuin kysyä jolta yhdeltä ihmiseltä, että antaa jokaiselle tavallaan tietyissä raameissa vapaat kädet tehdä XYZ tai käyttää XYZ rahaa tai jotain muuta, ja sitten kaikki tavallaan raportoi siinä niin kuin pienessä tiimissä niin kuin toisilleen, eikä sitten jollekin niin kuin suurelle johtajalle, joka päättää, että oliko se hyvä vai ei, vaan se tiimi on niin kuin vastuussa toisilleen siinä, ja niin kuin silloin se myös sparraa kaikki niin kuin tekee paremmin tai fiksummin ja jakaa niitä kokemuksia. Niin, jäin miettimään just itsekin sitä äsken, kun vastasin tuon esityksen jälkeen tuohon yhteen kysymykseen, että se on itse asiassa loppaamista. Sen, niin kuin, siis isossa organisaatiossa tämmöisen niin kuin toimintamallin tai muun läpivieminen, niin jäin miettimään siinä vastatessani, että onko se niin kuin jotakin muuta, koska se niin kuin tuntuu ainakin monesti olevan nimenomaan just loppaamista. Et semmoista niin kuin aktiivista. Niin, sä myyt uudenlaista ajattelumallia, siis myös toimintamalli. Niin kuin. Mutta tunnutaan olevan yksimielisiä siitä, että perinteinen organisaatio, hierarkian organisaatio, jossa johtaja päättää, miten tehdään, ei ole se uudistumiskykyisin eikä se innovatiivisin. Se tulee ehkä enemmän sitten sieltä, kutsutaan sitä nyt sitten vaikka itseohjautuvaksi organisaatioksi, joka taas sitten puolestaan vaatii sitä, mitä Sari sanoi, niin kuin sitä informaation läpinäkyvyyttä. Kaikilla on tieto käytössään ja tietysti luottamusta, eli sitä niin kuin epäonnistumistenkin sietämistä siellä organisaatiossa. Mä luulen, että siinä on myös ero, että määrittääkö sen tavallaan vision, että tonne me haluttaisiin päästä ja meidän niin kuin firma voi olla täällä niin kuin jonkun vuoden päästä. Ja sitten se, että miten me päästään sinne tai miten niin kuin tietyt palaset siitä matkasta tehdään, niin se voi olla niin kuin, sitten siihen voi olla niin kuin montaa keinoa ja siihen ei välttämättä yksi tyyppi osaa niin kuin sanoa sitä parhaiten tai mikään hallitus tai kukaan muukaan. Et jos joku on siellä kentällä tekemässä jotain asiakaskontaktointia tai jotain muuta, niin silloin niillä on ehkä myös hyvä havainto siitä, että mikä menee miten. Ja niin kuin ehkä silloin se omistajuus tulisikin siitä, jos olisi se vastuu tehdä niitä omia päätöksiä ja kaikkea. Niin. Eikö se ole se lopputulos, joka rannuttaa niin. Miten sinne päästään, kun on laillisia näkökulmia.
Tuleeko muita kommentteja tähän uudistumiskyky-kysymykseen? Toi systeemit ja organisaatio herätti keskustelua tuossa aikaisemmin paljon, mutta ehkä me tyhjentävästi käsiteltiin se nyt sitten. Niin, ja nämä on tosi, siis mä en todellakaan niin kuin aio sanoa, että mä pystyn niin kuin neuvoa jotain tuhatpäisiä organisaatiot, koska mä oon töissä ihan erilaisissa paikoissa, että ne on erilaisia systeemeitä, erilaisia organisaatioita ja ne vaatii niin kuin erilaisia toimintakeinoja ja kaikkea muuta. Että ei voi olettaa, että startup on yhtä kuin iso yritys tai toisinpäin, että isossa yrityksessäkin on hienoa se, että on resursseja tehdä vaikka monta asiaa samaan aikaan. Niin kuin jos teidän tiimissä tehdään niin kuin 5 eri tuotetta samaan aikaan, niin ei kenelläkään niin kuin pienellä tiimillä ole resursseja tehdä 5 tuotetta samaan aikaan. Minulla on kokemusta työskentelystä isossa organisaatiossa, jossa luotiin uutta ja kaikki oli ihan hirveän inspiroituneita ja liekeissä siitä. Ja sitten se iso organisaatio ennen pitkään tappoi sen luovuuden ja innostuksen, kun se joutui sinne byrokratian rattaisiin. Että olisiko tähän jotain niin kuin ajatuksia? Niin. Hieman ehkä kyyninen näkökulma tähän, mutta joo, itse asiassa täytyy niin kuin jossakin määrin allekirjoittaa tuo, että meillä on niin kuin, no, onko se nyt virallista, mutta että on ollut sellainen periaate joskus, että ei niin kuin pyydetä lupaa, vaan pyydetään anteeksi. Mutta sitten kyllä mä niin kuin tuohon ehkä sanoisin vielä sen, että semmoinen tietynlainen läpinäkyvyys kuitenkin pitää olla, että miten esimerkiksi meillä tämä homma on parantunut aivan huomattavasti. Me ollaan käyty tosi paljon samoja taisteluita. Että meillä on paljon sidosryhmiä. Meillä on tietysti pankkina, niin voit kuvitella niin kuin riskienhallinnan, tietoturvat, kaikki tällaiset. Joo, brändit, muut jutut, että mitä niin kuin totta kai kiinnostaa meidän tekemiset, niin tämmöistä läpinäkyvyyttä parantaa tosi paljon esimerkiksi semmoiset niin kuin demo day-käytännöt. Meillä on tällainen käytäntö, että me joka toinen kuukausi Helsingin Valilan pääkonttorilla pidetään sellainen niin kuin demo day, missä meidän kaikki projektit pitchaa oikeasti sen heidän tekemisen. Ja se on täysin avoin, sen saa tulla ihan kaikki ja voi esittää ihan mitä tahansa kysymyksiä ja haastaa sitä. Ja sitten me joudutaan niin kuin avoimesti niihin vastaamaan myöskin. Että tämmöiset käytännöt levittää sitä tietoisuutta jo niin kuin etukäteen siitä, että hei, by the way, meillä on tulossa tämmöinen tuote, että jossakin vaiheessa tulee varmaan ajankohtaiseksi jutella niin kuin riskihallinnan kanssa tästä. Tai meillä on tämmöinen idea, ei ole tulossa tuote. Niin, se auttaa siihen, se läpinäkyvyys. Saanut ainakin äänensä kuuluviin, että se, että jos jostain kohta oli se ylhäältä tai alhaalta tai mistä suunnasta tahansa yritetään syöttää jotain valmista ajattelumallia, niin se ei toimi. Erilaisilla yrityksillä on myös eri niin kuin menetelmiä, että paljon vaikka Googlella saa käyttää omasta työajasta johonkin tai että kaikkea, mutta pitää muistaa, että välillä niin kuin ehkä sekin on tärkeää, että miten nopeasti ne projektit sit iteroidaan tai tapetaan. Siitä mä olisin halunnut kysyä, että mikä teidän prosessi siihen on, että niin kuin lakkautatte niiden tuotteiden kehityksen, koska kaikki aina rakastuu omiin juttuihinsa ja sitten niitä olisi niin ihana jatkaa vaan loputtomiin, mutta jos se homma ei jostain syystä toimi, niin, tai sitten jos pitää jakaa resursseja eri lailla, niin miten te teette sen? Joo, siis kyllä me niin kuin lopetetaankin projekteja ja tapetaan ominaisuuksia ja tehdään tämmöistä ihan siis niin kuin vaan niin kuin maalaisjärjellä tai niin kuin datalla tai maalaisjärjellä todistetaan se, että tämä nyt ei mene tästä eteenpäin, niin silloin se on järkevä lopettaa. Ja meilläkin niin kuin se, mulla oli se projektien vaiheenjako, missä oli mainittu muun muassa se niukkuus. Niin siltä, vaikka me ollaan kasvettu, niin meillä on aika niukkaa niin kuin resursseista kuitenkin, että meillä olisi tosi paljon tekemistä. Ja silloin niin kuin kannattaa oikeasti jo priorisoida se, että mihin keskitytään. Että olisi monenlaista projektia, mitä olisi tosi mukava puuhailla, mutta et niin kuin kaikkea ei vaan kannata vie eteenpäin, että on ne prioriteetit kuitenkin. Mä haluan ehkä vähän puolileikkisestikin vielä nyt heittää tähän loppuun tämmöisen kysymyksen, joka nyt varmaan menee niin kuin ennen kaikkea Jussille. Sä viittasit siihen OP:n strategiamuutokseen ja OP on ihan lehdissäkin saakka ollut viestillä, että me käytetään 2 miljardia seuraavan 5 vuoden aikana digitalisointiin. Riittääkö se?
Voi, että mä en niin ole oikea henkilö vastaamaan tähän kysymykseen, mutta on vaan piirtäjä. Mutta mun mielestä se on hieno niin kuin eleenä ja hieno semmoinen signaali, että oikeasti nyt ollaan menossa eteenpäin ja kovasti. Ja mun täytyy niin kuin kyllä ihan siis nöyränä niin kuin katsoa meidän niin kuin tavallaan ihan ylimmänkin johon ulostuloja siitä, että miten rohkeasti me lähdetään menemään eteenpäin. Mun mielestä se on ihan tosi hienoa. Ja semmoista niin kuin, en ole tottunut näkemään hirveän usein niin kuin isoilta yrityksiltä, että lähdetään silleen tosi rohkeasti. Että kyllä siitä tulee hyvä fiilis tietysti. Ihan samaa mieltä. Ja kysymys kai on sitten se, että voiko rahalla, edes 2 miljardilla, voiko sillä ostaa niitä innovaatioita, mitä tarvitaan selviytyyn siinä disruptiossa, mikä kuitenkin tulee, kun toimiala muuttuu. Näinpä. Voi ostaa kyllä niitä innovaatioita. Mä en tiedä, onko OP ostanut kauheasti. Voi toki ostaa ja nykyään voi ostaa kaikenlaista hyvää UX:ää voi ostaa ja kaikkea. Mutta ei se raha tietenkään yksinään siinä mitään merkkaa. Paljonhan lähtee ihmisistä ja siitä, että pidetään silmät auki. Hei, kiitoksia. Todella kiitos. Mielenkiintoinen keskustelu. Kiitoksia yleisölle. No niin, oli kyllä minunkin mielestäni oikein mielenkiintoinen keskustelu ja oli kyllä kiva kuunnella, että mukavasti sellaisia hieman toisistaan poikkeavia näkökantoja saman asian ympärillä. Nyt käynnistellään pikkuhiljaa meidän tuparivaihetta. En lupauksestani huolimatta aio pitää kovin pitkää puhetta tässä, mutta kerron muutaman sellaisen ydinasian tästä asiasta. Meille tämä toimitilakysymys on hieman laajempi ja tärkeämpi oikeastaan kuin ehkä perinteisemmille tai vanhoille yhtiöille. Meillä on iso tarve siinä samalla, kun me digitalisoidaan asioita, siirrytään kohti digitaalista maailmaa, uutta tekemistä tulevaisuutta kohden, niin me halutaan tai me koetaan se, että työkulttuurin uudistuminen on selkeästi kytköksissä siihen asiaan, ja me halutaan uudistaa myöskin omaa työkulttuuriamme. Totta kai sitten myöskin auttaa meidän asiakkaita siinä työkulttuurin uudistamisessa ja kuinka se linkittyy sitten siihen, että asiat muuttuu nopeatempoisemmiksi ja digitaalisemmiksi. Mutta mun mielestäni meidän täytyy tarjota meidän työntekijöille paljon enemmän kuin vaan se palkka taikka edes sellainen päivittäinen puurtaminen ja työ. Meidän täytyy tarjota heille paikka kokea asioita, elämyksiä, kehittyä, oppia jatkuvasti. Mutta myöskin noin kodinomainen fiilis, tai kun kodinomainen on ehkä väärä sana. Sellainen paikka, mihinkä kun tulee aamulla, avaa oven, niin tuntuu siltä, että tosi hienoa, että tulen ikään kuin no töihin, mutta siis sillä niin kuin positiivisella mielellä. Joo, eli siis se, että tulee innoissaan sinne työpaikalle ja se muodostaa sellaisen innostavan ilmapiirin jo pelkästään niillä fasiliteeteilla, että mitä kaikkea siellä voi tehdä. Sehän tarkoittaa paljon erilaisia asioita. Se tarkoittaa sitä, että meillä täytyy olla mietittynä se koko tunnelma, minkälaisen tunnelman ne tilat luo ja mitä kaikkea siellä voi tehdä, pelata biljardia tai pingistä ja niin poispäin. Minkälaisia eri monimuotoisia tiloja siellä on, että millä tavalla sitä työtä tehdään. Me uskotaan hyvin paljon, että se asia, kun me kehitetään digitaalisia palveluita tai me mietitään jotain asioita, mitä asia sen ikinä onkaan, niin hyvin harvoin se on sitä, että kovin pitkään sitä ihan yksinään miettii, vaan kyllä se on sellaista vuorovaikuttamista ja jatkuvaa vuorovaikuttamista muiden ihmisten kanssa. Ja sen takia siinä on hyvin paljon merkitystä sitä, että minkälaisissa miljöissä tätä tehdään. Näin niin kuin työkulttuurin muutoksessa mukana myöskin toimitilojen osalta. Se ei ole ollut ihan helppoa itse asiassa
meillä on ollut monta mutkaa matkassa näissä toimitilojen osalta. Yksi sellainen tärkeä tällainen hieman asiaa poikkeuttava tekijä on ollut se, että me ollaan kasvettu niin paljon. Ja sitten kun nämä teknopoliisit ja muut, niin ei ne ryhdy ihan noin vaan tuosta niin kuin rakentaa näitä taloja, ja että se on heti kohta sitten valmis, ja me saadaan siitä niin kuin just sen verran, kun meitä huvittaa, vaikka loppujen lopuksi se meni aika hyvin. Koska 2,5 vuotta sitten, kun me tehtiin vuokrasopimus, meitä oli firmassa 70 henkeä töissä. Niistä Tampereella oli, mä en ole nyt ihan varma, mutta alkoi varmaan nelosella, eli alle 50 henkeä oli meillä Tampereen toimistolla. Me tehtiin vuokrasopimus, ja nyt meitä on 200 henkeä. Tampereella näistä sellainen ehkä 120 varmaan. Eli se kasvu on ollut tosi huimaa, ja me ollaan nyt just vasta muutettu tähän. Ja se, että kuinka me ollaan onnistuttu tekemään sellaisia sopimuksia, kuinka Teknopolis on onnistunut olemaan niin joustava meidän kanssa, että me ollaan koko ajan pystytty sitten, että ei kun me otetaankin vielä vähän lisää, ja nyt meillä on täsmälleen oikea määrä neliöitä, niin se on mun mielestä tosi, tosi iso onnistuminen, ja kiitos siitä tietysti Teknopolisille. Ei se, kyllä me katsotaan tietysti sitä, että vuoden kuluttua meitä on todennäköisesti 300, ja me ollaan sovittu jo lisätilasta siitä, että nämä, mitä tähän on piirretty, niin on sen alapuolelta, niin kuudennesta kerroksesta me ollaan vuokrattu lisätilaa. Jos katsotte tätä lappua, tässä on tosiaan kaksi osaa. Nämä on ylinkerros molemmista näistä uusista rakennuksista. Voisin ihan jotain vähän sen kertoa, niin tämä D-näköinen kaareva osuus, se on meillä se, mikä me alun perin vuokrattiin ja sovittiin, että tämä me nyt ainakin otetaan. Ja se on vähän niin kuin suunniteltu sen mukaisesti. Eli siellä on tällainen harmaa alue, siellä on tuo 7 ja 8 numerot on siinä kohdassa. Se on tällainen tietoturvallisesti nimenomaan harmaa alue, eli se on Café Cofore, jossa vastaanotetaan vieraita ja jonne voi jättää vaikkapa vieraita muutenkin oleilemaan. Joka on pyritty sisustaa myöskin sillain ehkä vähän kahvilamaisesti. Siellä on Serkulta mattosentteristä ostettuja itämaisia mattoja ja Helsingistä ja niin poispäin. Siellä on myöskin pyydän kiinnittää huomioon Jaakko Himasen, taiteilija on täällä paikalla, taideteoksia, tai itse asiassa veistoksia, no taideteoksia. Ja niitä on täällä ympäri näitä toimitiloja muuallakin. Muut alueet täällä sitten neukkareiden lisäksi niin on ihan työtiloja. Ne on ilmeisesti kaikki ovet on auki ja siellä saa tänään kierrellä ihan mitenkä pitää. Sitten toi C-puoli on täysin henkilökunnan aluetta. Sielläkin saa tällä kierrellä tänään mitenkä huvittaa. On kaikki meidän asiakkaiden asiakirjat nostettu visusti kassakaappeihin ja niin poispäin. Ei niitä nyt siellä muutenkaan ole tietenkään. Se on joka tapauksessa sellainen täysin niin kuin henkilökunnan alue, ja sen suunnittelu mun mielestä onnistui erittäin hyvin. Mä en oikein tiedä, että nyt kun on tullut kaikenlaisia baaria ja muuta sinne, ei siellä ihan niin paljon sitä alkoholia esimerkiksi ole tarjolla ihan normaalina arkipäivänä. Jonkun verran kuitenkin sitäkin varmasti aina kaapista löytyy, tervetuloa koska tahansa. Mutta se onnistui hirveän hyvin, siinä on sellainen keskusta alue, missä pidetään tietoiskuja, missä pelataan videopelejä, missä keskustellaan ja rupatellaan, mihinkä tahansa aikaan oikeastaan sinne menee, jopa illallakin, niin melkein aina siellä joku on jotain tekemässä ja aina pystyy vaihtamaan mielipiteitä. Se on tosi mukava alue. Sisustussuunnittelussa meillä oli Eija Santaniemi, oli koko ajan mukana, se oli tosi hyvä, että varmaan 2 vuotta tehtiin näiden tilojen eteen töitä hänen kanssaan. Me onnistuttiin oikeasti tosi hyvin. Kaikkein eniten mä toivon, että te kiinnitätte huomiota meidän henkilökunnan kuviin. Ja täällä on Aki Raski, joka on tuo kameran takana tässä pyörinyt koko ajan. Hän on kuvannut meitä, valitettavasti myöskin minua, paljon tässä vuosien varrella. Mutta nyt hän on tehnyt niinku sen kaikkein tärkeimmän teoksensa. Eli hän on kuvannut 18 meidän työntekijää. Itse asiassa 18 kuvaa 19 työntekijää, yhdessä esiintyy 2. Ja
nämä on Santaniemen Eijan idea oli oikeastaan se, että kun mä ensin ajattelin, että tehdään nämä taideteoksiksi, saaks niin kuin taulutaideteoksiksi, niin me ei tehtykään niin, vaan me tapetoitiin. Niissä on jokaisessa meidän huoneessa, mitä siellä on, eli siellä on erilaisia vetäytymistiloja ja neuvottelutiloja, niin näihin huoneisiin on joku seinä on tapetoitu, ja sinne on meidän alkupään työntekijöistä 19 kappaletta päässyt meidän seinille, ja he ovat sitten saaneet myöskin nimetä ne neukkarit. Ja nyt sitten, kun me ollaan vuokrattu se seuraava kutoskerroksen tilat, niin 9 seuraavaa on tulossa sitten taas putkessa. Mutta mun mielestä se on niin kuin todella hieno ja leimallinen, mahtava juttu meidän toimitiloissa, ja no, kokekaa se omalla tavallaan. Hei, ei mulla oikeastaan muuta sellaista. Nyt seuraavaksi on ruoka, kun siirrytään tuonne rauhallisesti tästä. D-talon hisseillä siirrytään ylös. Kun päästään 7. kerrokseen, vasemmalla puolella on C. Kaikkein janosimmat kannattaa kääntyä suoraan sinne. Ja kaikkein nälkäisimmät voivat kääntyä oikealle puolelle, josta sitten löytyy ruokaa. Eli että kannattaa vähän niin kuin, toivottavasti löytyy sekä että nälkäisiä ja janosia, mutta että ei kannata mennä sille samalle tiskille yhtä aikaa. Toinen juttu, täällä on niitä junalippuja. Osa on saanut, osalla varmaan ei ole. Riikka, suutako niitä sitten saa? Kyllä. Varmaan muuta. Pitikö minun jotain muuta, Riikka, sanoa? No ei, todella että siellä on jo aika lailla valmiin näköistä. Joo, ei se mitään pidemmittä puheitta. Tervetuloa edelleenkin ja mennään sinne jatkamaan tupantuliaisiin.